BBC. Suoraa puhetta peleistä. Tervetuloa vaan BBC:n 332. jakson pariin. Ollaan tosiaan täällä Helsingin messukeskuksen pihalla, koska meidät jätettiin tylysti vittuun ulos tuosta narikan kohdilta. Ja no, ei sitten päästä tekemään expo-jaksoa, mutta täällä palavan tynnyrin ja Big Tyronin kanssa, mun kanssa lämmittelemässä täällä kylmällä kelillä on Dyna. Hyvää Halloweenia. Eikö niin? No. Sekä sitten on myös paluun jostain syystä linjoille debyyttinsä jälkeen tehnyt Vaihu. Täällä on kylmää ja pimeää. Näin se tekee, mutta en mä tiedä, miten noita ongelmaa on, mutta ollaan tässä ulkoa kuitenkin tehdä messujaksoa tästä. Dyna, what up my homie? No mitäs tässä suoraan tota pääsykokeesta tänne kästiin juossa enää? Okei, ihan teologisen linjalla vai kaupallisen linjalla? No ihan niinku tonne Metropolian päin hain, mutta ei täs nyt niistä tarvi puhua. Mikä se tulee sanoa? Podcasteja. Joo. Voisi pistää hakupapereja ihan CV:hen, sit ei. Tässä on vähän reference. Joo, kaikki Twitternikit ja tämmöset siellä. Mediavaikuttaja. Joo, influencer. Kyllä, mutta jos nyt peleistä kuitenkin puhuttaisiin, niin pelannut aika paljon kaikkea nyt viime aikoina tässä silleen, sieltä sun täältä, että muun muassa ton Burnout Paradise Remasteredin vihdoin sain hankittua, tai siis tilasin jo aikoja sitten verkkokaupan puolelta, lähettäkää rahaa, kiitos, oli alennuksessa siellä oikein edulliseen 5 € hintaan silloin joskus, niin kävin sitten tuossa viikko sitten about noutamassa sen ja Pleikka 4-version siis ja nyt muutaman tunnin pelaillut. Se on yllättävän niin kuin tosi semmoiselta freesiltä tuntunut pitkän tauon jälkeen ylipäätään Burnout-sarjasta ja silleen arcade-kaahailuista, että siis sä et koskaan orkista pelannut vai? On pelannut, että siihen oli just tulossa, että 360-sellä mulla kyllä oli toi, mutta musta tuntuu, että siinä vähän pisti vastaan sitten toi, niin kuin, että mä olin pari vuotta ennen sitä vielä tahkonut ihan innoa menemään noita Revengeä ja kolmostakin, niin mä en jotenkin pystynyt pääsemään siihen sit sisään kunnolla, että olihan se siistiä, että se oli niin kuin avoimen maailman kaahailu vielä silloin, kun se oli no, semi-uutta ja näin poispäin. Onhan se hyvin tehty peli ja kaikkea, tai oli silloinkin, mutta jotenkin se ei vaan napannut oikein. Mutta nyt sitten, kun sitä on pelaillut vähän niin kuin just silleen, mitä se nyt sanoisi, niin kuin pelannut tuommoista peliä, joka on tavallaan vanhentunut just esimerkiksi sen avoimen maailman ja ylipäätään tämmöisten peruskikkailuiden kannalta, tai siis jotka nykyään on niinku vakio, niin silloin se ei vielä oikein ollut. Niin nyt se on jotenkin hauska silleen palata siihen, että se tuntuu niinku oikein ihana sellaiselta simppeliltä, kun joo, siellä on aika paljon niitä kisoja, niitä kylttejä ja kaikkea, mitä pystyy runnamaan läpi, niin, mutta sitten kun katsoo jotain viime vuonna ilmestynyttä peliä X, jonka kehittäjät saattaa olla Ubisoft tai joku vastaava, niin just katsoo silleen, että joo, tää on niinku kartta täynnä juttu, pystyy ladata juttu, just nyt pystyy ensi kuussa ostamaan uuden tän ja niinku, siis koko ajan on sellainen niinku turhauttavan paljon sisältöä, ja sit tossa on just silleen, että hei, käypä kisailee pari rundia, ja sit vedä vaikka tämmönen crash-haaste, ja sit vaan ajele ympäriinsä. Niin se on jotenkin tosi virkistävää. Ja se on silleen hauskaa, että montas vuotta kun tuosta julkkarista on, 10 vai 9? 9 taitaa olla nyt. Jotain ollut. 10 vuotta, on se 10 vuotta, joo. Oh yeah. On there. Niin toi, se on niinku, missä me mentiin vikaan, että sit just nimenomaan tämä genre muuttuu semmoiseksi
Kroon kaltaiseksi ADHD, vittu tilasta, numero, data, tai sun open world siis, paskaksi. En mä tiedä, onko se niinkään, niin kuin, että se nyt olisi hirveän huonoon suuntaan toi kehitys mennyt, niin kuin, mutta, tai niin kuin, just toi genre, ylipäätään toi open worldin vakioituminen, mutta se oli vaan jotenkin tosi niin kuin freesi, niin kuin sanoin, hypätä ton pariin nyt uudestaan, kun se tavallaan on jo vähän niin, kuin, niin erilainen tuosta nykytilanteesta. En ollut kyllä tosi hauskaa ja pyörii tosi hyvin, totta kai, no niin kuin on syytäkin pyörii, kun mitä se, siitähän pyydettiin lähemmäs 40 silloin, kun se ilmestyi, ja en olisi kyllä siihen hintaan ostanut, mutta kyllä toi tuo 5 euron, ja sanotaan vaikka 15 euron, niin hinta on tosi hyvä kattaus. Että kyllähän tuossa on se Surf Island, vai mikä se on se iso lisäosapaketti, mikä siihen tuli, niin sekin on tuossa tietty mukana ja näin poispäin. Mutta en mä tiedä, onko mun siitä sen kummempia. Soundtrack hyvä, pelattavuus hyvä, jee. Edelleen haluaisin kyllä niinku uuden Burnoutin, joka olisi enemmän tyylistä kolmosta ja Revengen tyyliä. Se olisi tosin ehkä vähän niinku vaikea toteuttaa, koska nehän ei mitään open world ei ollut, vaan siinä valittiin se rata ja näin poispäin, mutta ehkä niin kuin, jos tämäkin nyt tuntuu freesiltä, että mennään tuommoiseen open worldin alkuaikoihin jossain määrin, ainakin tämmöisen arcade-kaahailu open worldin, niin ehkä sitten semmoinen, että mennään vielä askel taaksepäin, se tuntuisi entistä siistimmältä, että se olisi super niin kuin arcade-meininkiä siinä vaiheessa sitten, mutta Saa nähdä. Ei EA tule ikinä tuolla IP:llä varmaan mitään enää tekemään, mutta kevyet mulle. Sitten vielä voisi samaisella verkkokauppareissulla tuli napattua Dark Souls Remasteredi. Se remastered nyt on vähän niin kuin suluissa tässä, mutta se Switch-versio siis ostin. Semmoinen 8-bittinen demastered. Joo, no se olisi aika siisti kyllä, mutta ihan siis niin kuin, mun mielestä on lähempänä niin kuin verrattavissa just siihen alkuperäiseen, vaikka joku 360-versio Dark Soulsista. Siis ihan oikeasti, niin kuin, siis se, niin kuin, kun se ei se vaan jotenkin, se ei pyöri niin kuin pitäisi, se joka on niinku kummallista, koska välillä se pyörii tosi tasaisesti 30 fps tarkennettuna, mutta sitten taas välillä, kun menee uudelle alueelle tai jotain, niin sitten yksähtelee ihan yhtä lailla kuin se alkuperäinen versiokin, ja sellainen, niinku, mitäs tämä nyt, niinku, ja että kyllä niinku, niitä niinku, pitäisi pyörittää silleen niinku 2011 vuonna julkaistua peliä ihan normaalisti, mutta ei, ja sitten kun se äänipuolikin on, koska se on pakattu sille helvetin kortille, niin, tai ne on ottanut sen pienimmän mahdollisen kortin totta kai painanut sille, niin sitten se äänipuolikin kärsii ja näin poispäin. Siinä on kaikkea pientä vikaa, mutta pohjimmiltaan se on edelleen Dark Souls, meikän mielestä yksi kaikkien aikojen kovimpia pelejä kuitenkin. Niin kyllä mä oon tykännyt silleen, että ja onhan se nyt niinku, vaikka niinku totakin kaikkiin tää niinku tekosyynä ton paskuudelle siitä just silleen, että onhan se nyt kiva käsikonsolin mäudissa pelata sitä, mut kyllä se onkin sitä. Et kyllä se on niinku hauskaa samalla jossain sängyn maatessa tai paskalla istuessa pelaata sitä, että mut ei oo siinäkään hirveästi vielä tullut edettyä. Kyllä mä edelleen vähän mietin, että pitäisi toi Bloodborne mennä ensin läpi, kun sekin on työn alla. Mut hitaasti ja rauhallisesti tullut edettyä tosta taas, että yllättävän paljon mä oon unohtanut niinku semmosia niinku vaikka vihujen sijainteja tolleen tossa, niinku, että sitä välillä yllättyy, kun tuleekin semmonen joku yllätyshyökkäys sieltä vaan silleen, oho, niinku, ei ole mitään muistikuvaa tämmöisestä. Mutta et sen tää Amiibo ostanut. No mä katoin, sitäkin olisi ollut hyllyssä, mutta mä ajattelin, että en mä nyt ihan autisti ole, että en mä tätä viitti ottaa. Että, sitä mä kyllä katoin, kun tuosta Dark Soulsista tehtiin, oliko se Fun Gamer vai kuka, mutta joku tämmönen taho, joka tuottaa niinku pelimerchia, niin teki semmosia figuureja näistä hahmoista, niin mä vähän jäin katsomaan, mutta ihan yhtä typerä ostos sekin olisi. Tässä on geneerinen ritari
osa 5. Tässä on Generinen ritari osa 7, niin ei se hirveän niin hyvät hyllyä näitä, kun pitää selittää jollekin, että toi on heitä Namco Bandai From Software Dark Souls. Joo, mutta joo, kysy vaan. Niin, niillä olisi kyllä varmaan tarttunut konsultoida Factor 5 ja tuosta äänenpakkausteknologiasta, kun niillä oli N64 tämä MusiX työkalu, että jolla ainakin Indiana Jonesin N64-version musat sai aika niin kuin hulppea laatuiseksi ja ihan oikeastikin hyvä laatuiseksi, että niillä oli tekki hallussa, että Factor 5ille vaan aini joo. Ja nehän sai siis tonne niin Road Squadron 2 aikoinaan ihan jäätävän määrän dataa sinne pikkuselle kammekupelevylle ja siellä oli John Williamsit pauhamassa. Ai että. Mutta sit vielä yksi peli, mitä mä oon aika paljonkin nytten tässä hakannut menemään viimeisen viikon aikana, on Lethal League Blaze, josta duunattiin itse asiassa Drifun kanssa YouTubeenkin pikkuinen video, niin se on siis ihan älyttömän hauska peli ollut kyllä nyt, että mä en sitä alkuperäistä Lethal Leaguea, niin kuin siinä videollakin mainitsin, käykää katselemassa, en ole sitä pelannut, mutta tämän hommasin julkaisupäivänä sen takia, kun tässä oli just NK, sä liikkasit sen trailerin tuonne Discordin puolelle silloin, milloin se tulikaan pari kuukautta sitten, ja niin kuin aivan tajuttomat Jet Set Radio-vibat siitä, kaikki musiikki, Naganuman musiikit siinä, hahmot mallinnettu juuri niin kuin jonkun Futuren tyyliin, ja siis niin kuin ylipäätään, mä vaan jäin niin kuin oikein katsomaan, niin kuin mikä ihme tää on, ja sit just katteli, kun se vihdoin tonne Steamiin tuli, ei ollut paha, alle 20, tuli napattua heti, ja on mulla nyt siinä about 12 tuntia taitaa olla, tai lähempään 13 tuntia pelikellossa, ja vetänyt online-puolellakin matseja, arcadea eri hahmoilla ja näin poispäin, niin siis tajuttoman hauskaa ollut kyllä, että sehän nyt jos selvennetään vielä, että mikä peli tai millainen peli kyseessä, niin se on kehittäjien kuvauksen mukaan Base Brawl-peli, eli vähän tämmöinen pesistyylinen, että mätkitään niin kuin 2-4 pelaajaa mätkii palloa, ja sitten aina kun se pallo on tavallaan sun lyönnistä lähtenyt liikkeelle, niin jos se osuu vastustajaan, niin yleensä vastustaja niinku kuolee sit siitä, tai menettää niinku Smash Bros-tyyliin vähän niinku semmoisen stokin tai elämän. Onko tämä niinku suku basketball-klassikolajille? En tiedä, en ymmärrä viittausta. Hamaan, South Park-äijien paras leffa. Mä en oo... niin se oli... Joo, toi. Joo, en oo tullut nähneeksi. Mutta se on siis ihan helvetin hyvä ollut kyllä. Ja se on vähän semmoista niinku Smash Brosin ja just jonkun Rocket Leaguein vähän niinku sen tasosta meininkiä. Et se ei oo niin vakavasti otettavaa kuin tai niinku silleen... Ei ole mitään älyttömiä 10-näppäimen komboja tai tämmöisiä niin kuin ihmeä. Siis totta kai siinä on niin kuin taktiikoita ja kaikkea, mitä pystyy hyödyntämään ja niin kuin pystyy niin kuin parantamaan skillejä ja näin poispäin, mutta se on kuitenkin huomattavasti sellaista kasuaalimpaa ja letkempää meininkiä, että se on vähän enemmän tämmöistä party pelattavaa siinä mielessä. Mutta se on kyllä joo, niin kuin, siis... Ihan, se on aika härskiä, miten paljon siinä on kyllä niin kuin Jet Set Radioista otettu inspistä, just niin kuin se hyvin kevyt juoni, mikä siinä on, niin sekin just, että miten se silleen haarautuu sen pelisarjan tyyliin ja kaikkea. Et se on tosi niin kuin, huomaa ne vaikutukset siinä. Mutta ehdottomasti voin suositella, että se on nyt PC saatavilla ja sitten alkukeväästä tai keväästä pitäisi tulla konsoleille, ja ilmeisesti Switchillekin oli tulossa, että näin siitä raikustaisi vilahtaa. Mutta sitten en mä tiedä, onko mulla noiden lisäksi oikein pahemmin muuta. Tetris Effectin demon latasin tuossa ihan nauhoituspäivästä eilen. Tykkään tosi paljon, mutta en mä niinku tiedä, että
onko se, siis kun sen hinta on diginäkin 40, tulee olemaan ton koko pelin, niin se on aika suolainen hinta sinänsä. Ja siis okei, se on melkein vähän ilkeetä sanoa, että vain Tetriksestä. Ei se ole vain Tetristä, koska niinku sillä perusteella joku Picrossi tai Snipperclips ja näin poispäin, nekin olisi vain niitä. Et kyllähän tuossa on niinku paljon lihaa luiden ympärillä, mutta just niin kuin, että silti se jotenkin se 40 tuntuu tosi pahalta, mutta musta tuntuu, että se on niin kuin enimmäkseen senkin takia, että siinä on toi PSVR-tuki, että voi olla, että se on ihan joku Sonyn tämmönen oma kikkailukin, mutta en mä tiedä, siis tosi hyvältä se pelattavuus tuntuu ja niin kuin tykkään niistä efekteistä, mitä siinä ympärillä häärää koko ajan ja se mystery mode, mitä pystyy testaamaan myös tossa. Ja näin poispäin, niin tuntuu hyvältä. Mutta sitten taas just silleen, että en mä tiedä, niin kuin sanoin, se 40 tuntuu oikeasti tosi suolaselta. Niin kuin ihan sama kuin paljon sisältöä tuossa olisikaan, mutta en tiedä. Hyvältä vaikuttaa kuitenkin. Säkin olit ilmeisesti NK:sta testannut. No siis joo, mä sitä tuossa noin puolisen tuntia tunnin tätä just Ei mysteerimoodi, mutta sitten ihan perusmoodiin hakkailin. Ja, siis kaiken puolin silleen tosi kiva, kun sen ilmatteeksi sai ja homma on niinku selkeätä. Mutta sama homma sullakin, että en mä koskaan sitä 40 ikimaailmassa tuosta maksaisi silleen. Et visuaalisesti helvetin siistin näköinen ja näin. Mä pääsen sunnuntaina, tai ei siis pääsin sunnuntaina, eli eilen, niin kokeilemaan PSVR:n kanssa sitä, että millaista meininkiä siinä on luvassa, että ehkä se sitten nostaa kaikki potenssiin 5 tai jotain, mutta siis no se on Tetris, missä on vaan hienoja efektejä. Mä haluaisin jotain muutakin siihen ympärille, mutta nyt mennään näillä. Onko toi vaan niin kuin latauspeli semmoinen sitten, mikä, kun se julkaisussa tulee, vai myös ihan täysjulkaisu tavallaan? Siis kyllä siitä tulee fyysinen versio myös, mutta ne on sama hintaiset 40 kuitenkin. No joo, mutta silti just tolleen miettii, että niinku, vaikka olisikin hyvää putsleilua, niin on se ehkä vähän niin ja näin justiinsa, että miten saa ton hinnan niinku itselleenkään perusteltua, kun Tetristä nyt löytyy vähän sieltä ja sun täältä. Niin. Ja totta kai niin kuin sanotaan nyt, että jos 3DSlle ilmestynyt Tetris on varmasti julkaisussa myös ollut sen 40, mutta kuitenkin niin kuin, että en mä tiedä. Ne just julkaisi toi Enhanced Games ton Luminessin remasterinkin, niin sekin oli 15€. Olisiko uusi Lumines 40 tai 45€? En jotenkin vaikea uskoa tänä päivänä. No, en tiedä, mutta kuitenkin niinku, että kyllä tossa selvästi näkyy niinku noi ton Tetsuya Mizuguchin aikaisempien pelien silleen niinku vaikutteita, että siinä on hyvin paljon niissä efekteissä on just sitä Child of Edenia ynnä muuta, ja pelattavuudessa sitten taas, niinku, tämä oli mun mielestä aika meta-meininki, mutta just silleen, että siinä mysteerimodessahan esim. On tälle, että ne, kun siinä tulee tämmöisiä random-efektejä pelaamisen aikana, niin välillä ne Tetris-palikat niinku, saattaa muuttua enemmän Lumines-muotoon, joka on vähän silleen, että ei niinku millään mene mieleen, että niinku just silleen, että tuntuu hirveän mindfuckilta se, mutta mihin maailmaan menossa niinku meillä on referenssejä putzle-peleissä? Kyllä, mutta ei mulla noiden lisäksi nyt muuta, että okei, hyvä kuulla. Entä sitten Metsin Nekru, Vaihu, mikä on homman nimi? No, homman nimi on se, että pelejä on vähän tullut pelailtua ja itse asiassa on nyt tehty paluu tänne Homo Cityin, että nyt taas Helsingissä asustellaan ja ollaan jokseenkin tyytyväisiä siihen, että vielä nyt en ole ehtinyt uutta sitä kovinta menomestaa nyt tähän kartuttaa, mutta voin sanoa, että se ei ainakaan ole Itäkeskuksen idän tähti, että ei. Älä mene sinne. Vanha kunnon idän tähti. Ovenkin näkeminen riittää sille, että mitä helvetti. Okei. Mutta joo, niin tosiaan tässä on tullut vähän taas kaikenlaista löydettyä ja pelailtua, mutta nykyisemmästä aloitetaan nyt vaikka, niin tuli kaiveltua tuolta pelihyllystä, niin Lego City Undercover
Wii Ulle, mikä aikoinaan tuli siis ihan julkaisussa hommattua, mutta se jotenkin jäi vähän niin kuin alkutekijöihinsä, että en tiedä mikä siinä nyt taas, en muista, että oliko se tässä oli 2013, kun se tuli, että oliko se nyt niitä niin kuin Wii Un niin ns. Hyviä vuosia, että silloin niitä pelejä tuli. No, mutta, ei oikein, koska no, Legacy no. Undercoverhan on Wii Un paras peli ennen Mario Kart 8, ja se kertoo no, paljon. No, se on totta, että ei vahvasti mennyt ja silleen, mutta sitä on nyt niin kuin lähinnä se tarinaa taputeltu menemään, ja ihan mukavaa settiähän se on nyt ollut, että et Lego-pelejä itsessään niin ei ole tullut muuta kuin silloin Back in the Days ekalla Xboxilla broiden kanssa pelautua niitä ekoja Lego Star Warsia ja eipä oikeastaan GTA-aitakaan ihan hirveästi, niin paitsi ehkä jotain Vice Cityä joskus silloin vähän PC:llä aikoinaan, mutta tämä on ollut ihan mukavaa settiä, että nythän tämä on kuitenkin portattu kaikille muille alustoille, niin sehän olisi ihan jännä. Onko teillä kokemusta tästä Wii U-versiosta vai myöhemmistä mahdollisesti? Mä oon sitä Orkista just nimenomaan pelannut ja läpikin. Joo. Silloin aikoinaan ihan sen, ei nyt sano julkaisussa, mutta siinä lähiviikkona kuitenkin. No siis se on se nyt paras Lego-peli, mitä oon ikinä pelannut. Ja ihan siis, sinänsä hauska, että siinä on ihan legitisti hauskoja juttuja, ottaen huomioon, että se on kuitenkin videopeli, missä on huumoria, niin ihan siinä on onnistunut. Joo, se on kyllä toi huumoripuolikin on ihan ollut paikallaan, ja itsellä ehkä eniten on ehkä iskenyt se, että se on tavallaan niin kuin Lego-universumissa niin sanotusti silleen, että se ei ole niin kuin käytä jotain Star Warsia tai mitä muuta tämmöistä, että se on ollut välillä jopa silleen vähän nostalgistakin, että on nähnyt jotain niitä palikoita, jotain semmoisia erikoispalikoita, joita on tullut jossain Ysärin sarjossa tai tämmöisissä, mitä sitten myöhemmin hirveämmin on välttämättä nähnyt, että ja muutenkin se on ollut ihan kiva just käyttää niitä valeasupoverappeja, vaikka siinä välillä niitä joutuu niin kuin koko ajan vaihtelemaan sun muuta, mutta löytyy landepaukkua ja raksaäijää ja ei ihan Village People meininki sentään, että nahkamiehet jää uupumaan. Mutta jos nyt miettii silleen Wii U:n pelinä silleen, että kuitenkin kun se gamepadin käyttö oli vähän semmoinen niin kuin tärkeä pointti muistaakseni tossakin, niin miten nyt pelailee, niin no, onhan se ihan mukava lisä siinä, mutta kyllä sen näkee, että kyllä se olisi toiminut silleen niin kuin yksinäänkin. Ja sitten kuitenkaan kun jotain, just niin kuin Zeldan jälkeen, joku gyro-ohjaus, miten niin kuin Nanna on jollain jouskarilla ampuu sillä, niin just niin kuin tuommoisia viilauksia ei ehkä niin kuin silleen niin paljon kuitenkaan löytynyt. Toi on vähän niin kuin jokaisen Wii U-pelistori, että kiva, että on gamepadissa juttuja, mutta olisi kyllä ilmankin pärjännyt. Okei, on muutamia poikkeuksia, Zombie U ja tämmöiset näin, mutta... Jep. No, mutta ei siis tostakin on jo, no, siitä aikaisemmin joskus kästissä puhuttu, mutta ei se zombiportauksessakaan, niin kuin, ei, siitä ei oikeasti mitään niin kuin puutu sinänsä. Ei mutta se, että se on paljon niin kuin... Jos sä olisit pelannut molempia versioita, niin sä varmaan niin sporttaisit Wii Uta enemmän just sen takia, kun siinä on se... No se on sen ainoa niin kuin hyviä puolia siinä Wii U-versiossa, josta gamepadin käyttö, kun se on tosi plus niin kuin, se, plus se semmoinen se tahraava linssi-efekti, mikä vähän niin kuin huonontaa, mutta tavallaan parantaa sitä kuvan laatua. Vissiin sen zombi, Pleikkari 4 ainakin versiossa, niin siinä ei ole sitä niin kuin huurtuva linssi-efektiä ja sitten se, no, ne ei niin hyvät tekstuurit aina sitten näkyy helpommin naamaa, mutta pikkujuttu tämäkin silleen. Mutta en muista, oliko, niin ei nyt tuossa silleen mitään, liemmin mitään huonoa sanottavaa, että se nyt muistan tuossa, että mikä tuossa eniten ehkä alkutesteissäkin huomasi, mikä vähän niin kuin, mistä miinusta nyt voi antaa silleen, niin tietenkin lataustauot siinä pelissä oli aika, että aina kun niitä tuli, niin kyllä siinä sai hetken niin kuin istahtaa ja kävästä hakee kahvit nopsaa ja siinä se, mutta ainakin siinä soi se hyvä 70-lukuhenkinen pornomusa taustalla, että ei sen ihmeempää siinä. Mut joo. Mitä muuta? No joo, tosiaan tässä on tullut vähän tuolla Metro Kirpiksellä tuli kävästöä tuossa viikko pari takaperin ja siellä sitten tuli tehtyä pieniä löytöjä, kun siellä on mukavasti myös videopelejäkin jonkin verran
jonkin verran myynnissä, niin no, ensinnä nyt Dreamcastille lisäohjain ja tuli mukana rumblebackia ja VM-muuta, mitä aina tarvitsee. Mut sitten, mut sitten se tärkein, eli Guncon 4.5 löytyi sieltä myös. Ja muuta löytyy jo yksi semmoinen pyssy, ja se oli kyllä aika niin kuin no-brainer, että nyt pitää se toinenkin hommata. Että koop-pelit niin kuin, noilla, niin on ehkä parasta ikinä, niin kyllähän se, sekin sieltä sitä tarttuu. Co-op, Time Crisis Dual Wielding, ai että. No itse asiassa tästä nyt voidaankin, no Time Crisisiin sitten tietenkin kun hypätään, niin mitä eka piti testata, niin huomasi siinä silleen, että siinäkin on vaan se yksin peli sitten. Ja muutenkin eka Time Crisis oli ehkä vähän silleen, että vaikka nyt, no itse on tottunut ton ajan peleihin silleen, että niin, ne ei välttämättä näytä nyt niin hemaisevilta, mutta tossa se jotenkin ainakin välivideossa niin kuin silleen iski kyllä silmään silleen, miten ne vuorien tekstuurit varppailee ja siellä sun muuta niin kuin ihan välivideossa silleen, että jaha, mutta että just tuli mieleen se, että jos pelat myöhempiä Time Crisis Dual Wieldingina, niin sun pitää kuitenkin suojautumisnappia käyttää siinä ohjaimessa. Ja se voi olla pikkuinen hankala siinä kohtaa, kun on molemmat kädet täynnä. Joo, nenän kanssa painaa tyrisiä. Joo, ja toi on tuossa pystyssä vähän se tavallaan, se on hyvä, että siinä on niitä lisänappeja pari, mutta se on jotenkin mun mielestä vähän epäkätevää just silleen, että pitää niin kuin koko ajan pitää kahdella kädellä sitä pyssyä, ettei voi vaan niin kuin yhdellä kädellä vaan napsutella menevään, vaan siinä turhaa niin kuin käsi väsyy sen takia. Ja sitten tietenkin, kun kyseessä on tämä Namcon ase, niin siinähän on tämä hieno erikoisuus, että se käyttää sitä pleikkarin komposiittikuvaa ulostuloa, että se ottaa siitä sen signaalin, millä se synkronoi siihen pyssyyn. Ja aikaisemmin mulla ei ollut tätä ongelmaa, kun mulla oli se ihan ekamallin pleikkari ykkönen, mistä siis takaa löytyy nämä RCA-paikat, että on komposiittikuva ja stereoääni. Mutta nyt kun mulla on toi modattu VKT, että pystyy noita Viron julkaisujakin pelaamaan, niin se on myöhempää mallia, eikä siinä sitten löydy, niin piti sitten kaivella tuota elektroniikkarojulaatikosta sitten osia ja kolvailla kasaan semmoinen adapteri, millä mä sain sitten ton sekä Gunconin kiinni siihen, että sitten S-video-kuvan ulos siitä. Ja kun se toimii, niin se toimii ihan kivasti, että mutta tosiaan tämän pyssyn myötä sitten tuli vähän noita pyssypelejä nyt sitten pelautua myös siinä nopsaa, että esimerkiksi mitäs kaikkea? Time Crisis ja oli Ghoul Crisis, Panic? Joo, Ghoul Panic ja myös sitten toi Rescue Shot oli semmoinen, mistä itse dikkasin, että siinä semmoinen pöhkökaani tallustelee ympäriinsä ja tietä pitkiä ties missä ja sun pitää tavallaan suojata sitä, ettei kaikki möröt sun muut käy sen kimppuja ja sen semmoista, että se oli ihan näppärä tekele myös. Ja sitten tietenkin nyt niin kuin Halloweenin alla ja viime jaksossakin sopivasti name dropattuna, niin tulihan sitä Resident Evil Survivoriakin testattua. Että se oli kyllä aika huhhuh. Just niin, kun oli yksi friendi just paikalla sille, joka ressapelejä kikkailee pelata, niin sitä sitten vähän pelailtiin ja katseltiin, että jaha. Että onhan se justiinsa toi kontrollointi sillä pyssyllä, niin on se tavallaan niin kuin jonkinlainen taidonnauti, että semmoinenkin pystytään kikkailemaan, mutta just niin kuin kuin kätevää se loppupeleissä on, niin se ei ole. Tuli myös hyvää paikkaa meidän viime jakson name droppi, koska Angry Video Game Nerd hän teki jakson. Joo. Juurikin, ja ei kyllä tee yhtään mieli niin kuin palata takaisin edes juttujen perusteella siihen peliin, että hyi kauhia sentään. Ei, mutta oli se sinänsä ihan viihdyttävää kuitenkin, kun just miettii just sitä tarinaa ja eläytymistä ja ne kaikkea just silleen se ääninäyttely sun muu sieltä, että minä kun olen Vincent, voi ei, mitä olen tehnyt täällä? Siis se mua niinku vituttaa Capcom fanipoikana, että kun jengi aina dumaa niinku eka Resident Evil, paska ääninäyttely. Niin sit kun sanoo silleen, että sä et tiedä mistään mitään, että oot sä pelannut niinku Survivoria, niin jep, mut joo, ei se ollut kovin häppöinen tekele, mutta tuli pahan pelattua silleen, että onpaan sekin koettu just tuolla. Mutta joo, tosiaan, niin sitten sieltä kirpparilta myös tuli
hetkinen, oliko jotain muita valopyssypelejä, mitä tuli, kun nyt eikös, tuli vähän sille kopsaa. PS1 Gunk on toiminut myös ihan PS2:ssakin? Joo, toimii. Että on myös pelejä, mitkä tukee sekä kumpaakin Gunkonia, mikä on ihan fiksu veto, koska noiden pyssyjen hommaaminen sun muu, niin on selvästi vähän semmoinen, että joku järki jossakin silleen. Mutta itse Henkkoht tykkään enemmän tosta siitä Konamin Justifier-pistoolista, kun siinä vaan plugi kiinni pleikkariin ja sit vaan ampumaan ja muutenkin se pyssyn simppelimpi rakenne ja jämäkämpi käsituntuma, niin on siinä vähän mukavampi. Ja sitten tietenkin tämä ihana kirkkaan vihreä väri, joka tuo tietysti kaikki arkkadet mieleen. Että... Ja siinä on myös ne napit siellä takana, mutta no, mut joo, se siitä pyssystä, että tosiaan niin pleikkari ykköstä on kyllä tässä tullut taas vähän pelailtua, että semmonenkin tekeille tuli nyt, kun viimeksi tosiaan pelasin semmoisen kehittäjälegendan tekeille, että niin nyt tuli yksi toinen, eli Policenautsia pelailin. Aika, jolloin Kojima oli vielä voimissaan. Jep, ja tosiaan niin toi faniprojekti, mikä sitä on useamman vuoden sitä käännöstyötä vääntänyt sun muuta, niin ei voi muuta kuin hattua nostaa silleen, että onhan toi ollut aikamoinen prokkis silleen kääntää ne kaikki tekstit sun muut hommat hoitaa, että tosiaan siis tämän pleikkaversion sitten tuli pelattua, tai siis no eka CD tuli pelattua, että toka CD, koska Viro, niin se ei toiminut, niin yritin monta kertaa, mutta sitten tyydin kohtalon ja avasin YouTube ja kattelin sieltä sen lopun ja otin valopyssyn siihen käteen sille, että ikään kuin voisi käyttää. No en nyt ihan, mutta melkein teki mieli. Siis onko se niin kuin ihan kunnon pelattavuusosioitakin, koska mä olen käsittänyt niin, että se on vähän niin kuin visual novel. Kyllä se on visual novelhan siis se niin kuin pääasiassa on, mutta siinä kivasti kyllä rytmittää siis sitä nämä valopyssyräiskintäosiot tai heittomerkeissä valopyssyräiskintäosiot, koska Saturnin versio on ainoa, missä on tämä valopyssytuki. Että jos omakin Saturni tukisi näitä virojulkaisuja, niin varmaan olisi se versio ollut kyllä pelattavissa nyt. Mutta nyt joutui tyytyä tähän, että sitten tietenkin jos kummallakin konsolille, jos on hiiri käytettävissä, niin sekin toimii, mutta on se ehkä vähän nössö vaihtoehto silleen, että kyllä se kunnon pyssy tekee miehen. Löytyy varmaan joka vitun sivan maitohyllyviedestä Saturnin hiiri, niin kyllä kyllä. Jep, ja multitäpit ja kaikki, joo. Ja joka Suomen taloudesta muutenkin, Policenautsi, vakio nimi. Mä itse tulin ostaneeksi tuon Datadiskin julkaisun tuosta soundtrackista, niin on kyllä ai että mehevä kamaa. Mun pitäisi kysyä sille, että onko siinä niinku pleikkariversiossa mitenkä audio on kajottu, koska kuten tiedetään, niin Konamillahan oli nimenomaan tuossa, mikä se vehken nimi tuli, siis no, PC-enkinellä. Enkinen. Niin, hirveä jäätyminen. Niin sillä oli se oma äänichippinsä siellä, mitä se hyvinkin loisteliaasti käytti. Niin onko siihen pleikkari tai Saturn-version audioon kajottu mitenkään? Onko se PC-enkinellä? PC-9800 niin, tai PC, ikinä niin, olikaan. Nyt mä en ole ihan varma. Muistan nyt erosta lähinnä se, että sen intron se kappale oli vaihdettu, mutta saattaisi kai olla, että ne on tehneet sen soundtrackin siihen. No itse asiassa nyt en osaa sanoa, koska en ainakaan itse huomannut mitään vikaa tai tämmöistä silleen, että tosi hyvät musat siinä on, että sopii tunnelmaan sun muuta, että mutta että siihen en kyllä osaa sanoa sitten. Okei. Että olihan se ihan just niin kuin mitä kattelin, no se lopun nyt kattelin, niin olihan se ihan silleen niin kuin, tai no pelatessakin, jos nyt sitä naputtelua pelaamiseksi silleen voi sanoa, niin ihan silleen mielenkiintoinen tarina ja tolleen noin, että se piti kuitenkin sen kiinnostuksen yllä, että se ei tuntunut tai aika harvoin, vaan välillä ehkä tuntui siltä, että nyt joutuu klikkailemaan näitä juttuja täältä, että se sanoo jotain silleen, että mitä hyvän kohtaa mä nyt en ole kysynyt kolmatta kertaa tai vastaavaa, mutta onhan se. Oliko se tässä Policenautsissa vai Snatcherissa, missä oli Meryl myös hahmona?
Policenautsissa okay. taisi olla, siis jos meinaat tätä kuka Metal Gearissa sitten niin, on siis Solidessa. Meryl Silverburg, joo. niin se oli, nimenomaan tuli siitä ja aikoinaan niin kuin iso pojat myhäili, kun pelasi MGS:ssä ja pikkunen äänikö oli vaan, että mikä se on hauskaa ja sitten myöhemmin vasta sain tietää, että sehän on hieno viittaus. Mm. Niin on noita referenssejä aika hyvinkin tosiaan MGS:ään sitten niistä alkujingeleistä lähtien sitten napattu. Kyllä, kyllä. Oliko mitään muuta vielä? No joo, tosiaan tuli vielä sitten tämmönen kirsikkana kakussa tosiaan, kun sieltä kirpparilta sen ohjaimen ja pyysyn nappailin, niin katoin siinä, kun se kirpparin pitäjä oli, siellä oli pari laatikkoa, pleikkari yksi pelejä just siinä, että oli just tullut tämmöisiä uusia, että se tsekkaa ne läpi ja pistää myyntiin sun muuta. Ja sillä oli sitten pieni nippu, missä näytti, että siinä on niinku semmoisia pelejä, mitä hän sitten hinnoittelee erikseen, mistä sitten vähän enemmän pyytää rahaa. Että siinä pinkassa oli muun muassa Croc 2, mistä olin voinut sanoa pari sanaa, mutta päätin pitää ne mölyt maassa. Mutta totesi siinä vaan, että tsekkaa vaan siitä, jos jotain kiinnostavaa löytyy, että ollaan eurosta 3 hintaa, niin saat nappaa siitä ja tsekkaan siellä ja huomasin, että hetkinen. Tässähän lukee suomea, Harry Potter ja viisasten kivi, niin kyllä se oli pakko sillä 3 eurolla nappaa messiin, kuitenkin semmoinen duppausklassikko. Ja sitten kun meni yhdellekin friendille mainitsemaan siitä, että tämmöinen nyt tuli napattua, niin sitten halusi välttämättä tulla pelaamaan sitä, ja no siinä sitten lapsuus meni kai murskaksi ehkä jollain tavalla sitten, että on se kyllä aika, tosiaan aikoinaan kyllä on tullut pelattua sitä, mutta pelin PC-versiota, että toi pleikka-versio taas on sitten vähän, no en tiedä kumpi, ne on yhtä kämäsiä kummatkin silleen, mutta ehkä tuossa pleikka-versiossa niin vetää sen lähes yhtä lyhyen korren. Mutta joo, eipä siinä nyt semmosia sen kummempia pelailua nyt tuu mieleen. Luojan kiitos. Siis joo. Sun pitäisi oikeasti pelaa hei jotain vähän uugeampaakin, että viimeksi niin mainstreamia kamaa, ei niinku Omikron ja nyt Gunkon, hei nää, niinku kaikki on pelannut jo nää, niinku, nyt niinku vähän jotain niinku indieä. Ei jengi pitää unohtaa näitä klassikoita, että jonkun pitää muistuttaa aina. Toivottavasti NK on pelannut jotain vähän nichempää, niinku RDR2 tai jotain. Niin no siis. Ei tässä nyt muuta ole sen Tetriksen lisäksi tullut pelattu ihan oikeasti kuin pelkkää fucking RPR. Oh. Toi viime viikolla vähän mainitsin pelistä ja mä nyt sitten enempää ajatellut kaikki sanottavaa varmaan sit jossain päin planeettaa sanottu, mutta paranee vanhetessaan, mutta ongelmat pysyy silti samana, että mikäs siinä. Siinä oli mun pelannut täällä viikolla. Wow. Aika lyhyet ja ytimekkäät. Kyllä, mutta ei siinä tota noin... Kerro nyt ihan pikkasen, niin onko se niinku... Mitä se juoni esim. Niinku, mitä se toimii siinä silleen, kun tavallaan tietää jo mihin se niinku menee? Niin onko se kuitenkin ollut semmoinen kiinnostava tai niinku... No kun siinä se ongelma jos tuleekin ainakin itsellään, koska joo. mulla on RDR1 pelusta aika pyöreästi niinku 7 vuotta aikaa ja se oli tasan kerran kun mä sen pelasin läpi. Niin mulla ei ole niinku mitään muistikuvaa mistään sen pelin sivuhahmoista tai ylipäätään juonesta. Et sen takia mun on vähän niinku vaikea samaistua tähän niinku gängiin, mikä tässä pelissä on. Mä muistan sen, niinku, että ykkösessä Marston jutteli silleen, että oli vähän vaikea tuossa noin muutama vuosi sitten. Mut viittaako se nyt sitten pelin tapahtumiin vai johonkin, en mä tiedä. Mut... No kun eikö se asetelma nimenomaan ole se, että toi jengi, missä sä oot tuossa kakkosessa, on se vihollisjengi Redemptionissa. Niin mä just mietin, miten se niinku toimii. Mitään kärryyt. Mä odotan vaan silleen, että Marston jossain vaiheessa lähtee helvettiin vaimonsa ja lapsensa kanssa. Vinkkaa silmää kameraa ja sanotaan, see you in Red Dead Redemption 1. Toki sitten taas ne lapsi ja vaimohan on muuta lähtenyt jo kylästä, koska siinä on se vitun bugi, mikä hävittää niinku jengiä sieltä omasta tukikohdasta. Et siinä on tämmöistä niinku keräiltävää pitää näille sivuhahmoille etsiä sieltä pelimaailmasta. Ja mä hirveän vaivan kautta löysin sille Jack-pojalle sitten
tämmöisen sarjakuvalehden ja ihan täysin munahuurossa sitten ratsastin puolet vitun pelikartasta päästä päähän silleen palauttamaista ja no ei löytynyt mistään, vaan no ehkä se on jossain nyt tämän juonitehtävän ajan piilossa ja annoin asian olla ja tässä niinku 5 päivää, kun sitä on etsinyt ympäriämpäri ja sitten näkee netistä, että aah, tää on niinku joku ihan legitti bugi, että kaikilla muillakin on tämä sama ongelma, että kiitti vaan Bethesda, ei kun Rockstar tuossa kannessa lukeekin, ups. Onko se miten ne random, tai siis NS random eventit, mitä siellä pystyy tulemaan vastaan, niin onko ne niinku alkanut toistamaan itseään missään vaiheessa, kun sehän oli semmoinen, mistä kaikki niinku internetissä julkaisupäivänä ja ennenkin hehkutti, että niinku mikään ei toistu ja niinku aina tulee joku uniikki tapahtuma, niin onko siinä, oot sä huomannut semmoista, että niinku joku samainen äijä tulee vaikka, että mun vankkurit varastettiin tai jotain niinku. Siis jengi muistaa varmaan GTA Femmassa, kun oli näitä ensimmäistä kertaa. En muista. Okei, siinä oli ensimmäistä kertaa tämmösiä, että tulee niinku ei, vastaan. Ei, mutta siis olihan Redemptionissa oli myös, mutta siinä se ongelma oli, että se oli, niitä oli ehkä 10 erilaista ja niitä tuli koko ajan niinku samoja uudestaan. Joo, mutta siis onhan tossakin niinku niitä paljon, joo, mutta mullekin on tullut niinku jo varmaan 3 kertaa semmoinen, että oh dear, my horse fell down, please take me home, ja sit sä viet se himaa, se on siinä. Että kyllä ne ei niitä niinku niin monta tossa, että se olisi peli, jokainen pelikerta olisi omanlaisensa tai jotain vastaavaa. Et kyllä se niinku siltäkin osin toistaa itseään, mutta se on tosi tommonen, niinku, mä tykkään tosta noin siinä, että se ei ole niinku, se ei ole peli, mikä pelataan villis lännessä, vaan se on tommonen ihan niinku villilänsi simulaattori. Se on tosi hidas temponen, sit kun sen antaa niinku olla, ettei mene sinne juonta eteenpäin eikä muutakaan. Et se on tosi niinku, pitää itse tehdä paljon hommia sen pelin eteen, että se palkitsee. Siitä ihan siisti. Mutta tosiaan nyt, siinä on niinku niin paljon niitä Rockstarin perusjuttuja, mitä voisi pikkuhiljaa ruveta päivittämään jo. Et mä en, just sen takia mä oon niinku skipannut näitä juonitehtäviä ihan törkeästi, koska mä en jaksa enää sitä. Et ota tehtävä, hyppää hevosen selkään, pidä X-ää pohjassa, kuuntele dialogia ja sit hoida homma. Et jotain puuntos pitäisi tähän saada pikkuhiljaa, mutta ei varmaan tässä pelissä ole luvassa, mutta mennään nyt läpi, kun aloitettiinkin, että kyllä se ihan laadukas on. Ei mahu omaan top 3 tänä vuonna, että se on niinku nyt jo sanottava. Mitkä kuuluu tähän top 3? Hei dude, en mä voi paljastaa. BBC-nettisivu tulee kuitenkin GOTY-listat! Niin, no, kunhan Mega Man 11 ei kuulu sinne. Tai Monster Hunter World. No, se nyt meni vähän siinä. Mikä on 3. Capcom-peli täältä vuodella? täytyy etsiä joku nopeasti. Mega Man Collection varmaan, X Collection. Joo. Näin se toimii meidän taloudessa. Mut joo, mennään me tästä tauolle ja yritetään päästä tuonne messuiskuksen sisälle, että päästäisiin vähän Game Expoilemaan. Palataan pian asiaan. Tervetuloa tänne messukeskukseen. Eli tultiin tuosta noin putkia pitkin niinku Trainspottingissa konsanaan ja nyt ollaan täällä miesten vessassa parhaillaan. Dyna ja Vaihu edelleen mukana. Ja uutisosioa pitäisi käydä läpi tässä näin nopeasti. Ja jos vaikka Vaihu aloittaisi omalla uutisella, että mikä on ollut viime viikon kuuma puheenaihe? No tämmöistä uutista saan haaviini, että Nintendo Switchin menestystahti jatkuu, ohitti klassikkokonsoli GameCuben kokonaismyynnit. Eli, oh no! Eli Switch jatkaa tosiaan jonkinlaista voittokulkoa, että tosiaan myynnit on mennyt sen tässä puolen vuoden aikana siis 5,07 miljoonaa Switchiä saatu kaupaksi ja tosiaan se on sitten mennyt tuonne
22, no käytännössä melkein 23 miljoonaan kipaleeseen. Eli menee sen GameCuben 21,74 miljoonan ohitta sitten. Jee, me ohitettiin floppikonsoli myyneessä, wuhuu, ei muuta kuin lippu salkoa. No, niin no, no joo, myyneessä floppi joo ainakin, että... Ja tosiaan toki kun se PS2 oli vastassa, niin minkäs teet? Ja no kuitenkin, plus että jengi tiesi, että mikä GameCube on, vaikka semmoista ei välttämättä omistanut, että Dreamcast on ehkä vähän toinen juttu esim. Mutta tosiaan niin Wii Uun se 13 miljoonaa mentiin jo alkuvuodesta ohi, että tahti on ollut sinänsä hyvä ja mitäs täällä on. Jokuhan mehustelee silleen, että nyt niin kuin tänä jouluna, kun niillä on noin kaksi superpeliä myynnissä ja ei ole varastovajettakaan, että Switch myisi tässä näin vuoden 2018 viimeisellä kvartterilla, eli loka-joulukuussa, enemmän mitä Wii U myi yhteensä koskaan, niin saa nähdä miten käy. Niin, niillähän vielä nyt jos noihin myynteihin, niin Nipalahan taisi olla joku tavoitetyyli jotain 20 miljoonan luokkaa tai joku tämmöinen. Muistaakseni, että niin saas nyt nähdä silleen, koska... Mutta joo, tosiaan jatketaan tästä uutisesta, että myös pelimyynneistä on paljastettu lukuja, eli tämä Donkey Kongi Tropical Freeze on reilun, no vajaa 2 miljoonaa saanut myytyä Wii U:lla, ja sitten Mario Tennis Aces taas sitten sen 2,16 miljoonaa kipaletta, mutta sitten kuitenkin Mario Odyssey on se kaikkein myydyin nyt, että 12 miljoonaa, päälle 12 miljoonaa peliä, mikä on aika hyvä määrä silleen, että melkein puolella Switchin omistajista tyyliin on siis tämä Mario Odyssey sitten, että ja Mario Kart Deluxe tulee aika hyvin hänille, että sillä on reilu 11 miljoonaa sitten myyty mikä on, sitä. Mikä on niin kuin sairasta, koska ottaa huomioon, että se on porttaus. Ja se oli muutenkin se oli niinku Wii U:n myydyin peli jo. Ja mutta se on niinku niin no, se on taas tämä, että kun Wii U:kin myy niin huimasti mitä myy, niin kyllähän se tuossa nyt sitten näkyy, mutta sitten tietenkin kolmantena Zelda Breath of the Wild etänyt sen 10 miljoonaa kipaletta ja sitten vielä Splatoon 2, mikä on päälle 7 miljoonaa myynyt sitten. Mitä sitten 3DS:nkin myynnistä, että on viimeisen puolen vuoden aikana yli 1 000 000 kappaletta, että no onhan sekin silleen luku siinä mielessä, kun miettii, että ne 3DS:t taitaa olla aika lailla hyvin myyty niille, ketkä sen aikois ostaa ja sitä rataa, että paniikkia puskee PS Vita. Aina ehtii tsemppaa vielä, mutta sitten taas nämä Nipan Classic minikonsolit on reilun 3 miljoonaa sitten myynyt yhteensä. Niin jossain oli myös joku läppä, että niinku, jossain oli joku läppä, että Mario Kart Wii olisi myynyt yli 40 000 tässä niinku, tämän vuoden aikana. Niin no, eikö joku Just Dance 19 tullut myös vielä Wiille, että... Kyllä. Että vielä niin kuin myy, vaikka niin kuin, onkohan muuten, että sitä on tullut edes Wii Ulle ollenkaan, että se olisi silleen, että Wii U jätetty välistä silleen. Kyllä se tuli, koska Kaitila päivitteli Twitteriin tietty kokoelmakuvia, ja siinä oli nämä viimeisimmät. Oi. Mitäs veikkaatte, pääseekö Switch tai Nintendo tähän 20 miljoonan myydyn Switchin rajaan tuossa noin oman tilikautensa aikana? Eli maaliskuusta maaliskuuhun. Mä en usko oikein. Vähän 50-60 kyllä, että just tolleen niin kuin toi Switchin eka vuosi nyt oli aika tykitystä, kun ne suht hyvin kuitenkin onnistui tuossa pitää sen, mitä ne just silloin suunnitteli, että niillä tulee niin kuin yksi peli, isompi... Peli. Yksi niin kuin isompi peli per kuukausi, niin siinä pysyy semmoinen kohtuun hyvä drive, mutta on toi kyllä nyt selvästi niin kuin kuivahtanut vähän toi siinä mielessä, että onhan siis niin kuin, no sekin syöt itsellä ei Switchiä vielä ole, niin sekin on sitten vähän se, että kun Wii U oli ja nyt kun niitä portteja vaan tulee toisensa perään, niin se nyt ei sinänsä ole mikään ehkä ihan kovin myyntivaltti, ainakaan itsellä nyt vielä, mutta veikkaa, että kyllähän se aika nyt tuossa jossain kohtaa tulee viimeistään joku Metroid Prime 4 tai vastaava. Luulin, että meinasit sanoa, että
tavoite ei tule sen takia vielä täyttämään, kun sulla ei Switchia ole. Siellä on 99 sitten, osta, sitten vaan Jussi on se, ei vielä. Mä pelaan Wii Uta sillä aikaa. Hirveä yep. määrä itsemurhia Japanissa yhtäkkiä. Save for display. Joo, sori vaan sinne, mutta joo tosiaan, niin saa nyt nähdä sitten, että miten noin myynnit sitten lähtee tuosta kehittymään, että kyllä se vaatii vähän semmoista niin kuin parempaa puffia kuitenkin niin kuin markkinoinnissakin sun muussa, että nousee semmoista hypeä sun muuta sitten ton suhteen, että olisi nyt mitään, hetkinen, olisi nyt ensi vuoden alussa tulossa mitään isompaa? Joshi pitäisi tulla kevään vissiin, mutta... Niin ja siis ainoa milloin päivämäärä on tämä New Super Mario Bros. Uun deluxe-versio. Oh yeah. Mikä tavallaan ei ole naurun asia, koska New Super Mario Bros. Pelithän myy aina niin saatanan paljon, niin jos tämä nyt sitten taas revättää pankin ja sitten saataisiin hävetä silmät päästä. No sekin olisi se, että jos olisi joku niin kuin ihan uusi titteli ja sitten toi siinä mukana silleen, tai niin kuin, että ne olisi suht lyhyellä aikavälillä tavallaan toisistaan. Mä sanon tälleen, että ne saa 10 millin nyt joulun pyhinä, ihan niin kuin Smash ja Pokemonin ansiosta, ja tammi-maaliskuussa niiden on pakko julkaista joko toi Animal Crossing tai Fire Emblem siihen niin kuin tyyli maalis-helmikuun vaihteeseen, että ne saa 6 miljoonaa, mikä niiltä puuttuisi sit 20. Jos sieltä tulee pelkkä NSMBU Deluxe ja sitten joku vitun Diamond X Machina, mikä nyt ei myy konsoliin, niin unohtakaa koko homma. Niin kyllä ne, noin tommoset kaikki indie-pelit sun muut, mitkä kyllä Switchillä on aika hyvin maittanut, mitä Switchin omistajia on haastatellut, niin, mutta ei ne sinänsä niin kuin ole mitään semmoista killer app-tasoa kuitenkaan aika harvoin. Joo, siis ei Golf Story myy konsoli kellekään. Ei, valitettavasti. Mutta oliko siinä? Dynalla vielä. Niin, ei, no siis mä olisin vaan siitä, niin kuin, että tulee kyllä olemaan aika mielenkiintoista, että mitä, niin kuin sanoin, että mulla ei sinänsä ole vielä tässä vaiheessa oikein luottoa tuohon, niin kuin, koska mä en usko esimerkiksi, että Smash tulee myymään yhtä lailla kuin joku Mario Odyssey tosta vaan, että se on kuitenkin vähän semmoinen, niin kuin... Se on kuitenkin sinänsä tappelupeli tai silleen, että jengi katsoo vähän silleen, no joo, mutta sitten taas se Pokemon, niin se tulee olemaan kyllä mielenkiintoinen, koska tavallaan Core-sarjan fanithan on just silleen niin kuin, että aika kädenlämpimin fiiliksin tosta, mutta kuitenkin nekin varmaan ostaa sen, ja sitten kun se ilmestyy vielä, eikö se just tule tuohon Black Friday-aikoihin? Niin, sieltä jos... Bundlen kerran. Niin, jos ne iskee sen joku bundlen just siihen, niin se voi tietty olla, että siitä tulee joku aivan älytön kaaos tyyli, että... Joo, ja siis onhan se Jenkeissä markkinointi ollut ihan älytön, että siellä oli se hullu kiartue päällä, missä ne piti rekan kanssa ympäri Jenkki-tapahtumiseen, ja telkkaiden mainoksia on tullut varmaan 10 kesän jälkeen. Mulla on tähän yksi niin kuin, tosi tämmönen likainen juttu, mistä NK ei tule tykkäämään, mutta jos Nintendolla on pelisilmää, ei niin välttämättä ole, koska Nintendo, mutta tota, ne ton Pokemonin julkaisun kanssa, jos ne tekee jonkun Fortnite-diilin, että saa vaikka siihen joku eksklusiivisen joku Pikachu-jutun, tai jotain tämmöistä, niin se oikeasti saattaa hyvinkin olla ratkaiseva tekijä siinä, että ne saisi niinku miljoona myyntejä vielä enemmän. Mä oon niinku ihan varma, että niillä on joku tämmöinen tuolla takaraivosajatuksen muhimassa, koska nehän nyt julkaisi jo ton niinku ihan Fortnite Switch Bundlen, jossa siis tulee Switchi ja Fortnite-rahaa. Että niinku... Joo, että siitä huomaa, miten iso peli se on tällä hetkellä. Joo, siis toi rekkiehän joku tilasto heitti, että oli se tämä ihan presidentti, mikä sanoisi, että yli puolella Switch-omistajilla niin on ladattu Fortnite. Jep. Vittu, mitä paskaa. Pelottavia lukemia. Dystoppista, mutta no, menkööt. Siis tää on tätä, niin kuin, että mennään tähän Mad Max-suuntaan pikkuhiljaa maailman kanssa, että kohtollaan aavikoilla ja näin eteenpäin. Mutta oliko siinä Nintendo
juttu? No siinä taisi olla nipan myyneistä nyt se, mitä sanottavaa on. Selvä. Mitä sitten Dynis? No, vaihdetaan laitteesta parempaa, koska PlayStation does what Nintendo don't. Vai mitä se meni? Mulla on tosiaan uutisena tämä PlayStation Classic, joka julkistettiin vähän aikaa sitten. Huonoja uutisia siis. Kyllä, joka julkistettiin, niin se on nyt vihdoin saanut kokonaan ton pelikattauksensa, tai se on niinku kerrottu. 20 peliä, ja mä nyt luettelen nää nopeasti tästä, eli Jenkki- ja Eurooppa-versiosta tulee löytymään Battle Arena Toshinden, Cool Borders 2, Destruction Derby, Final Fantasy 7, eka GTA, Intelligent Cube, tai siis Kurushi, yes. Jumping Flash, Metal Gear Solid, Mr. Driller, ihana, Oddworld Apes Odyssey, Ridge Racer, Type 4, Rayman, ensimmäinen, yeah. Resident Evil, Director's Cut, Persona, tai Revelations Persona, Super Puzzle Fighter 2 Turbo, Siphon Filter, Tekken 3, Tom Clancy's Rainbow Six, Twisted Metal, sekä Wild Arms. Eli tämä on nyt se lista, mikä me saadaan tänne länteen. Eli viidestä niinku ensin mainitusta pelistä, mitkä siis oli kovia, paitsi Jumping Flash. Haistakaa vittu kaikki, jos te dumaatte Wild Arms. Lennätte saman tien niinku seinään. Mutta niistä viidestä lupa oli odottaa paljon kovempaa. Okei, en mä näitäkään, ei näistäkään mikään niinku semmoinen oksennuspaskaa, paitsi Rainbow Six, mut olisi vähän ehkä voinut jotain parempaa olla. Olisiko esim. Joku Wipeout esim. Tai Parapaterapper? Nimenomaan, mutta se on nimenomaan sitä, kun lähtee ajattelemaan järjen kanssa, niin Wipeoutissa nyt lisenssit taas huutaa Hoosiannaa sekunnista yksi alkaen. Että siellä Chemical Brothersin jätkät varmaan lompakko auki olleet jo, että mistä royaltit ja sitten on peruttu koko homma. Niin jos sitä lähtee niinku funtsimaan tuolla järjellä, niin ei siellä niinku hirveän paljon pelejä ollut, mitä sinne olisi saanut tuolla niinku helpolla. Et jos Sony olisi näin tehnyt kunnon duunin, niin olisi varmasti tullut niinku Crashy, Spyro, jne. Mutta nyt ollaan ilman. Mutta ne tavallaan ehkä iski jopa pahaan aikaan, koska jos sanotaan 2 vuotta aikaisemmin, Sony olisi käynyt kyselemään jengiltä, että saataisiko Symphony of the Night, Spyrot, Crashit, näin poispäin. Niin aika varmasti moni julkaisi olisi ollut se, joo, ottakaa vaan. Mutta nyt ilmestyi just viikko sitten se Castlevania-paketti. Ilmestyy viikon päästä Spyro-paketti. Crash myy ihan saatanasti joka laitteella. Parappastakin remasteri. Niinpä. Tai sen kaltainen. Ja Medievalista tulee remake, niin se on just silleen, ne on vähän niin kuin noi klassikot on nyt jo omalla tavallaan nousussa sitten muuta, tai niin kuin muilla teillä, että ehkä sen takia joitain ei tuohon saatu, mutta itselle ehkä painaa eniten niin kuin toi, että siinä on se alkuperäinen ohjain messissä, mistä Hasukin vuodettikin silloin käästissä ja tuo Discordissa aikoina, että esim. Ape Escape ei ole mitenkään mahdollinen, eikä sitä nyt tullutkaan tuohon. Ja se on niin kuin tosi harmi, koska mä oon itse tottunut just siihen ekaan DualShockiin niiden tikkujen kanssa, ja niin kuin moni hyvä peli toimii vaan niillä periaatteessa. Niin. Eikä toi lista nyt älyttömästi sydäntä lämmitä silleen. Totta kai toi Abe ja esim. Joku Rayman ja näin poispäin on kivoja, mutta kuitenkin, että en mä tiedä, esim. NK sanoi silloin Discordin puolella kanssa, että niinku, minkä takia esim. Ei Resident Evil 2 olisi ollut tossa. Että se on kuitenkin toi Director's Cutin tosta ykkösestä saa storesta niinku joka vitun viikko eurolla tyyliin alennuksessa. Ja just joku Final Fantasy 7kin on niinku, senkin saa niinku, eikö sen PS4-llekin saa tyyliin ja kaikkea. Ja ylipäätään niinku noi pelit on silleen, että mä ymmärrän, että kun sä julkaiset tämmöisen klassik-vehkeen, niin kuin Nintendo ja, tai siis NES ja SNESkin on ollut, että siellä pitää kuitenkin olla semmoinen niin kuin ne, mitkä teki sit laitteesta tunnettuja, vähän niin kuin alkuperäiset ja näin eteenpäin. Mutta sitten, jos nyt tästäkin niin kuin Twisted Metal Destruction Derby olisi ihan laittanut tylysti vaan sen kakkosen, mikä on
jengille se tunnetumpi ja pelatumpi ja ihan laadullisestikin parempi, niin oltaisiin menty paljon paljon enemmän eteenpäin, mutta nyt nämä on niinku tämmöisiä, että okei, ne on siis klassikko kamaa joo, mutta just niinku nämä ykkösosat näistäkin peleistä on aikas jäätävää paskaa pelattuna tänä päivänä kaikella kunnioituksella. Mm. Sen kyllä, kyllä. Just huomaakin tuossa, just niinku lisenssistä mainitsit just silleen jo aikaisemmin tuossa, niin se kyllä näkyy aika hyvin tuossa just silleen, miten niinku paljon enemmän se just vaikuttaa tänä ajankin peleissä ylipäätään. Ja tietenkin kun pleikkari kyseessä, että just niinku Nipan noi klassikkoneet, niin kyllähän niistäkin siis peleistä valtaosa. No, ne on kaikki Nintendon omia juttuja, niin ei tarvitse nähdä paskakaan vaivaa siihen. Mm. Niin, mut sit taas kun mä näen niinku sieluni silmiin, että siinä on kaksi tuommoista lyhyttä japsipapparaista käynyt ovelta ovelle Activisionin talolla silleen, että hero, can we have, no, ovi lyöntä kiinni. Sitten mennään siitä Psychnosiksen studiolle, okei, okay, Liverpool, Sony nykyään. Hero, can we have Wipeout? Ei, done. Sitten, no, me nyt jää tänne pahnan pohjamaisessa Jumping Flash ja Rainbow Six. Ja... Eiks Wipeout ole Sonyn ihan omia enää? Siis on, se on Psychnosiksen, mutta siinä on musiikit kuitenkin on oikeiden NS-oikeiden artistien, wow. Niin joo. Niin siinä on nyt taas ihan jäätävä kikkailu on niiden kanssa. Sama homma Tony Hawk ykkösessä näin, niin se on iso iso raha, mistä puhutaan. Ellei sitten meidän musia vaihtelee tai jotain muuta. Joo, ja kansa tykkää varmasti, kun siellä soi joku vitu Arttu Viskari yhtäkkiä. Meidän alkaa puuttuukaa Gran Turismot kokonaan tosta listalta sen takia, kun se oli just se sarja, mihin se Sony Pomo silloin viittasi, kun se sanoi, että vanhat pelit näyttää ihan paskana. Eikö se ollut nimenomaan Gran Turismosta kyse silloin? Joo, joo, mutta se on analogi only. Niin. Ai niin, joo, totta. Vähän mutta analogit näyttää, ehkä analogitkin kato näyttää nykyään paskalta. Niin joo, sama kuin Ridge Racer Type 4, siis sehän, mä en edes tiedä, että se pystyy pelaamaan niin digiohjaimilla tai D-padilla, koska kovat äijät on pelannut sitä sillä Namcon hienolla pyöräkontrollilla. En muista, mikä se ohjaimen nimi oli, mutta siis hieno vempain kaikin puoli. Mutta olisi voinut vielä tähän, tässä uutisessa mainitaan Japani. Hinta, kerro ihmeessä. Joo, hinta on 99 euroa, joka siis tarkoittaa Suomessa 150 tai kalliimpaa tyyliä. Ja joka paikka, jolla on vain rajoitettu erä. Ai ai. Kyllä. Mutta siis olisi voinut vielä sanoa tuosta Japanin version muutamista poikkeuksista. Eli Japsel tosiaan löytyy sieltä ensimmäinen Parasite Eve, Arctelad 2, Armored Core, G. Darius, Gradius Gaiden sekä puuttuko vielä XE-niminen peli, josta en mitään tietoa, mikä tää on. Mutta kuitenkin vähän enemmän vaihtelu. Parasite Evekin myös, vai sanoksikin? Joo. Kyllä, Parasite Eve löytyy ensimmäinen. Et mä olisin niinku ehdottomasti halunnut itse kyllä ton, niinku, silleen, jos tää nyt ylipäätään olisi semmoinen ostoslista meikälle, niin kyllä mua paljon enemmän kiinnostaisi, että olisi vaikka toi Parasite Eve tuolla. Koska sitä ei tällä hetkellä mun mielestä storestakaan löydä ja näin poispäin, että se on vähän kiven alla. Siitä ei koskaan tullut paljon julkaisuun, niin varmaan sen takia yksi iso syy. Mutta siis paljon se ei ole tuolla Jenkkikaupassakaan mun muistaakseni. Aa, kumma. Että kakkonen on. Se on vähän sama kuin pistäisi Dino Crisis 2 ja ei ykkös sillä, että on paljon parempi. Mutta joo, no, semmoinen klassikki. Mä ainakin niin kun, en silloin ennakkotilannut, mutta en kyllä aio ostaakaan, ellei sitten tosi halvalla tule jostain vastaan. Et ei noi pelit kuitenkaan niin, niin paljon iske, että haluaisi lyödä konsolia sisuksiin ja tykitellä. Jep. Ja sitten taas se, mikä tuossa on ehkä enemmän kysymysmerkkinä sitten taas, mikä noiden Nipan klassikkien kanssa kävi, että se Vekotihan häksittiin aika nopeasti ja sinne sitten pystyi lisäilemään niitä pelejä, mutta sitten taas se, kuinka paljon siellä Vekottimessa on sitä muistia sitten noissa, että kyllä ne CD-pelit enemmän sitä tilaa vaatii, mutta mikä on sitten se tilanne tässä tapauksessa, että onko siinä mitään järkeä niin kuin senkään puolesta sitten, että pystyisi jotain pelejä sinne itse lisäilemään sitten ja sitä rataa, niin ei sekään oikein tällä hetkellä vaikuta kovin niin kuin hyvältä takaportilta silleen, että millä tota pystyisi millään
kummemmin perustelemaan, että... Ja tärkein kysymys kuitenkin on se, että saaks tuohon pistettyä Virossa modpiiriä, että... Oi. Niin, joku voisi tehdä hyvin rahaa sillä, että hei, et, mulla on tämmönen nostalgiakauppa, mistä on pistetty Pleikkari Mini modpiiri, niin... Oi, se vaan. Olisi kyllä. Osuus joidenkin hermoa. Julkaisupäivä jäi mainitsematta, että se on tosiaan 3. joulukuuta ilmestyy maailmanlaajuisesti. Joo, että... onnea vaan, että samalla viikolla ei tule mitään muuta perjantaina, mitä jengi halusi pelaa. Joululahja toiveeksi. Kyllä. Tota noi, nyt kun Sonista päästiin puhumaan, niin jatketaan pleikkarilinjalla. Eli jos tuossa äsken Nintendon myyntäjä mehusteltiin, niin Sonikin on pistänyt jopa omissa silmissäni paremmaksi. Ottaa huomioon, että vehje kuitenkin on yli 50 vanha ja rupeaa vähän niin kuin jopa vanhenemaan ihan hardwarenkin puolella. Sony julkaisi tuossa noin myyntikauden, tai siis myyntikvartaalin tuloksia viime viikon alkuviikosta, ja siellä on tosiaan melkoista tykitystä ollut, ja heilläkin on sama homma, mitä Nipallakin on, että tämä kvartaali siis ajoittui heinäkuusta tuohon syyskuun loppuun, ja lukemia löytyy, eli siis sen verran kovaa kamaa oli, että piti toi ennustekin nostaa 30% ylemmäs, mikä ei ole koskaan huono asia, ja jos lähdetään ihan tuommoisia niinku lukemia kääntelemään, niin esimerkiksi rahallisesti tämä Sonyn pleikkarin puoli niin teki lähes 1 miljardin voitot, mikä on niinku älytöntä ajatella silleen, että sama puoli oli ihan vitun lirissä tuossa vielä PS4-julkaisuaikoihin. Mitä sitten vielä? Pleikkari Plusan tilaajat, ne on niinku noussut all time high lukemiin, eli melkein 35 miljoonaa löytyy sieltä. Ja myytyjä vehkeitä yhteensä, 80 milliä oli nyt rikki mennyt. Ja se on määrä, mikä on nykykonsolille näillä markkinoilla aika respektin arvoinen suoritus, että vaikkakin toki irvileuvat voi siellä haukkua, että Nintendon ja Xboxin vika, koska ne perseeli niin, että pleikkari sai etulyöntiasemansa, niin on se silti kuitenkin sun pitää tehdä duunia jatkuvasti, että saat sitä konsolia myytyä. Et sen kyllä Sony on tässä näin viimeisen parin 3 vuoden aikana oppinut, että niin, jos katsoo niinku Sonyn noita Exclu-puolta niinku viimeisen parin vuoden aikana, niin ihan sama, että mitä mieltä, että onko ne niinku kaikki vähän samasta muotista veistetty, niin onhan se silleen, että aina kun julkaistaan joku Spider-Man, God of War, Last of Us ja näin poispäin, niin se on niinku heti julkaisupäivän myyntilistojen kärjäs ja jengi puhuu siitä koko ajan, että kyllä ne niinku on jotain saanut oikein tehtyä tässä. Että... ja kuitenkin markkinointi rummuttaa kuitenkin sille koko ajan silloin, kun on jotain niinku tulossa sun muuta, jep, että pysyy semmoinen tahti koko ajan. Kyllä, kyllä. Ja jopa niinku hypeä saa ihan uudetkin nimikkeet, että just niin kuin jos ajatellaan vain, no okei, Detroit, en sano mitään omaa mielipidettä, joo, mutta kuitenkin sai niinku hyvää rummutusta osakseen. Tsushima, silloin kun jengi luuli vielä, että se oli pleikkari Exclu, niin oli ihan törkeän kovassa huudossa, vaikka se nyt... sehän on PS4 Exclu, tai siis pleikkari Exclu. On Tsushima, Ghost of Tsushima. Sotkin tähän näin, siis Fromin. Niin, Sekiro. Niin, kyllä, kyllä. Mutta niin, Tsushima nyt esimerkkinä menee tässä yhtä lailla, että jengi odottaa sitäkin, kun kuuta nousevaa, vaikka se on ihan uusi IP, ja ei niin kuin mitään käy, millaista voisi tulla, mutta... No, mutta toisaalta siinä on se Infamous Studio takana, että ehkä jengillä on sitten sen takia odotettu. On se kuitenkin aika hankala uutta IP-tä lyödä silleen. On, kyllä. Eihän Horizonista kaiketa ole silleen kiinnostunut vittua, vaan niin se julkaistiin ja oltiin, että tähän niin kuin pelittää. Mutta tuosta toi Detroit olisi voinut siitäkin sanoa, että sehän kuitenkin myös myi suht paljon, niin olisiko se esim. Myynyt Xboxilla, jos se olisi ollut uusi IP Xboxilla? Oota vähän. Detroitista puhuttiin, niin... Perkele. Mietin vaan silleen, että onko se niinku, että jengi, kun on yhdistää vaan pleikkariin, niin se on automaattisesti jo myy siitä enemmän. Et jos se olisi tullut esim. Xboxilla tai joku, niin en mä tiedä, siinä jotenkin se on vaan, niin kuin, Xbox on tosi pahasti jäljessä nyt silleen. No mut kun Xboxissa taas on myös niinku käyttäjäprofiili erilainen, että siellä on nimenomaan Dude Bros pelaa multiplattei monipelinä. Kun se tässä pleikkarilla vaikkakin, silläkin on varmaan samaa käyttäjäkuntaa mitä Xboxilla, sillä on myös niitä niin kuin NS
no, mitä mä nyt sanoisin, tämmöisiä pelaajia, mitkä niinku pelaa pelejä laadukkaiden pelien takia ja tutkiakseen laadukkaita pelejä ja nauttiakseen laadukkaista peleistä. Et kyllä se varmaan niinku olisi vähemmän paljon myynyt Xboxilla ja saanut vähemmän markkinointia osakseen. Ja sille on varmasti ihan niinku syy, että minkä takia Xbox aina hehkuttaa jonkun harva se päivä, kun joku Exclunilta tulee, niin hehku rummuttaa aina pelaajamääriä, että nämä on rikkonut nyt ennätykset. Miljoona pelaajaa on pelannut tätä nyt. No ei kai, te annatte sen ilmaiseksi. Mitä ne myynnit on? Mitä ne konkreettiset myynnit on? Silleen, täytyy mennä. Kyllä, kyllä. Mutta tosiaan niin kovia lukemia tosiaan, ja kvartaalissa niin oliko se nyt 3,9 miljoonaa myynyt tässä näin niin kuin välissä, ja mikä on jälleen kerran pitää sanoa, että 6 vuotta vanhalle vehkeelle, ei kuoria 5 vuotta vanhalle vehkeelle, niin ihan sairas suoritus. Et luulisi sille, että jotenkin vähän venaa jo ehkä sitä next genia, ja kun sitten kuitenkin ollaan puhuttu, ja se onhan julkinen salaisuus, että semmoinen on tekeillä ja tulossa NS kohta puoliin, niin ei voi kuin hattundaalia nostaa. Mutta kuitenkin musta tuntuu, että niin kuin tuon next gen pointin kannalta siinä on se, että niinku vieläkään, tai siis niinku Xbox on ainut, joka on nyt niinku puhunut siitä tavallaan, että ne keskittyy striimaamiseen sitten seuraavan sukupolven aikana ja muutenkin. No, en ole sanonut, että ne keskittyy siihen, mutta sanon, että se on tosi iso osa tulee olemaan. No joo, se tulee olemaan yksi niiden osa-alue sinänsä. Mutta kuitenkin, niinku, että ei jengillä ole ehkä, jengi kuitenkin odottaa edelleen Last of Us 2, Death Strandingi, Ghost of Tsushima ja tälleen, että ehkä se ei vielä ole yhtä paljon niin kuin kallistunut sinne PS5. Niin kuin. Ei, mutta noistakin 2 ensin mainittua aivan salee saatavilla myös PS5, kun me julkaistaan, kuin myös PS4. Tsushima on vielä PS4, mutta noin 2 on semmoinen, että ne on ihan varmaan cross-gen. Sä mietit nyt ihan väärin. Ne tulee PS4:lle. Ja vajaa vuoden päästä remasteroituna PS5. Wow. Niin, joo. 4K! 8K! 24 FPS. Sekin vielä, joo. Se on kyllä noissa, että vielä ei ole tullut semmoista, mitä niinku viime konsolisukupolven loppupuolella oli vähän semmoista, että niinku porukka tuntui olemaan vähän niinku jopa kyllästynyt silleen niihin viimeisimpiin konsoleihin, että tulispa nyt ne uudet konsolit äkkiä, että et vielä niinku kuitenkin noista niinku, no kuitenkin pystyy tarjoamaan jotain uutta niin, vielä koska, niinku loppuun asti. Koska jos miettii Halo 4 esim. Sehän tuli 2012 jouluna, eli yli 7 vuotta niinku 360:n ilmestymisen jälkeen. Et ei se vielä ole ihan niinku, ei jengi niinku jotain E3 traikkui kattoessa, niin ei se chatti niinku meuhkaa siitä, että ei, niinku, ei tällä raudalla enää, vaan se on just silleen, että näyttääpä hyvältä. Niinku, ainoa poikkeus nyt tällä hetkellä tietysti toi rakas 3DS, minkä loppua jengi ei saa täällä. Dumata. No niin, mutta turhaa sille 3DS elää ja voi hyvin, ja se on jees. Ainakin vielä vuodeta pari. Kyllä, 2020. 2020 or die trying. En ole kannut dumaa kuitenkaan, koska ainakin 2 first party -nimikettä tulee varmasti ensi vuonna. Ja jälleen kerran residentti itse sanoi, että tullaan sporttaamaan jatkossakin. Et 10 vuotta, jos tuossa pyristelisi menemään, niin olisi aika kova. Mutta loppu vielä se, mitä veikkaatte. Nyt on 22 megaa taulussa PS4, niin meneekö koskaan yli huntin? Ja, Sano vaikka. 18 milliä pitäisi nyt tässä näin 4-3 vuoden aikana tehdä, niin onnistuuko tämmöinen? Mistä sanoisin, tulee 4-3 vuotta, mistä no, se aikaraja? Sitten niinku PS5 on aina täydessä vauhdissa jo, ja ketään ei kiinnosta PS4, niin varmaan siten. Se myy niinku marginaalisesti jotain siellä sun täällä, mutta ei puhuta enää miljoonista per kvartaali tai miljoonista per puolikaan vuotta. No joo, mutta siis kyllä tässä on nyt niinku edessä just toi, no juurikin se Black Friday, ja siitähän oli, että tulee olemaan Spider-Man
leikkabundlea erityisen halpaa hintaan kaikkialla. Mä uskoisin, että... Niin, mutta kun sä just, en tiedä olitko nyt sanomassa, mutta Discordissa kun mainitsit, että Spider-Man on kuitenkin jo niinku tullut, se on vähän niin kuin jo mennytkin, niin mut se on kuitenkin niinku uusi peli, joka on myynyt hyvin, saanut hyvät arvosanat. Kyllä jengiä on, jotka ei todellakaan vielä ole sitä hankkinut tai odottaa tyyli jouluun saakka. On, mutta niinku... niitä ei ole varmaan miljoonia. Puhutaan niinku ehkä yhdestä miljoonasta maks. Ja ottaa huomioon, että siinä on kuitenkin se Pokemon vieressä, niin se syö niin, kuin niin paljon sitä jengin lompakkoa. Mutta en mä nyt näe, että niin kuin ne olisi välttämättä samaa kuluttajaryhmää, jotka, niin kuin, koska se Pokemon tulee myymään aivan varmasti jengille, tai niin kuin lapsille, jotka on pelannut Pokemon Go:ta sikana ja ne kinuu vanhemmiltaan se. Spider-Manin todennäköisesti niin kuin menee ehkä hieman vanhemmille tai... Niin, mutta mä veikkaan, että hieman vanhemmat on ostaneet, jos Spider-Man omistaa PS4, niin ei silloin halua ostaa. Toi bundle, mikä nyt tuli 199 Walmarttiin, niin se olisi nimenomaan ehkä just tämmöisille vähän nuoremmille skideille, millä nyt ei ehkä sitä Next Gen tai Current Gen konsolia ole, ja sitten totta kai tuommoinen tunnettu ei R-rated peli siihen kylkeen. Niin. Mutta turha spekuloida ehkä näistä sille niin tarkkaan, koska ollaan pari viikon päästä viisaampia, mutta just toi 100 milliä se, mikä itseä kiinnostaa, koska se olisi sitten tässä semmoinen virstan pylväs, minkä on vain harvat ja valitut saavuttaneet. Niin. Jep. Kyllä se varmaan sinne 90 voisi hyvinkin mennä, mutta se on taas sitten, ai niin, eihän mulla kaa PS4:sta, että... No niin. God damn it, se on taas vaihu, josta se on kiinni. Kyllä. Shit. Sulla on siellä niin kuin Nintendo ja Sony sun pikkurilli ympärillä, että hahaa. Tehkää uusi versio Alundrasta tai jotain, niin sitten voisi leikkari lähteä. Se vaiholla Infinity Gauntlet kädessä siellä hallitsee muita. Siellä on pleikkaria, Nintendoja. Kyllä se, onko sulla Xboxiikaan? Vanhan liiton Xbox kyllä löytyy, Broidin vanhan, mutta ei ole Onea siis. Joo, että se on sit kato, kun mikkis vihdoin pääsemään se jokin 50 miltsin lukemin, niin taas jää niin kuin yksi vajaaksi sinne. Ja jos kun friendillä on, niin voi ottaa vaan ton Panzer Dragoon Ortan mukaan ja mennä pelaamaan sille sitä stille, että niin kuin sillä on joku pelaamisen arvoinen pelikin sille, että. Nyt tulee niin Gallup-kierros nopeasti vaihulle only. Kaikilla kolme vehjettä, Xbox One, Switch, PS4, niin mitkä on ne katalysaattoripelit, mitkä saisi menemään nyt huomenna kauppaan? Alundra mainitsit jo. En ihan äkkiä odottaisi, mutta kuitenkin. Mikä on Switchille semmoinen, että okei, that's it, nyt tuli kaupat. Ja siis fantasia on sallittua, koska Alundrakin on aika kaukaa haettu. No joo, se on kyllä. No tietysti jokin uusi Panzer Dragoon laitteella, kun laitteella saisi myymään laitteen kuin laitteen melkein. Mulla olisi se sitten joku N-Gage tai mikä lie. Mutta... Pistää se Panzer Dragoon vaikka niinku tuonne Xbox One-listalle. No se menisi sinne, joo, mutta... Viimeksi toi... nähty Xboxilla. Niin. Mutta siis, no itsellä kyllä tällä hetkellä, niin se Metroid Prime 4 on semmoinen, mikä nyt tällä hetkellä kutkuttelee tämmöisestä niinku realistisesta. Se on realistinen jopa. Tai siis ihan varmistettukin. No siinä, jos nyt, jos nyt revitellään, niin Earthbound 64. Make it happen. Hetkinen, eli siis Mother 3. Kyllä, mutta sitähän autettiin tekemään Earthbound 64-osena, mutta siis se projekti, kyllä, sillä vanhalla grafiikalla sun muuta. Ai että. Siellä Game Awardsit paukkuu Jeff Keighley sanan, ollaan suorana saatu nyt tänne tällaista palaute. Reggie tulee lavalle. We heard you. Kyllä, meillä on siis peli, mitä ei olla julkaistu muuta kuin Japsessa. Ja meillä on siis sen alkuperäisversio, mikä jätettiin kesken aikoinaan. Only for you guys. Se olisi kyllä. Ei mitään, siis jäädä odottelemaan uutta Panzer Dragoonia. Never gonna happen. Jäädä odottelemaan uutta Alundraa. Keep dreaming. Ja jäädä venailemaan Earthbound 64 niin kuin jäämistä. Ja... Joo. Tuossa on vähän tämmöinen, niin kuin, mikä se sanontaa, tämmöinen monkey paw. Tai niin kuin, että... koska Panzer Dragoonhan on vähän niin kuin toteutunut jo. Tuli se ihan sysipaska Crimson Dragon Xbox One. niin kuin, varo mitä toivot. Mutta siis oikea Panzer Dragoon ja hetkinen. En mä kyllä tiedä, toivoisiko sitä Segankaan toimesta, mutta jos ei Sega ei onnistunut, niin tai nyt en muista mikä firma sen
Crimson Dragonin nyt väänsi, mutta no, joskus ne toiveet on hyvä olla toteutumatta kyllä, että se on tiedostettava tässäkin mä tapauksessa. Toivon, että Sonic Team, nimenomaan 3D Sonic Team, tekee sitten seuraavan Panzer Dragoonin. Oi. Kuorta teemme sinne soimaan. Samanlaista kuin Infinity. Totta kai. Huhhuh, miten me tämmöisen törkyyn päädyttiinkin yhtäkkiä. Mutta anyways, hei, mennään tästä näin kohti pääosiota. Nyt kun ollaan tällä messualueella sisällä. Ei vittu, kytät! Hane! Apua! Viisiin, niin kuin että mainosta pitäisi vai jonkin sortin semmoista tässä nyt teille kertoa. Se olisi siis juttu semmoinen kuin www.pelaajapodcast.fi. Siellä on meidän podcastit, videot ja sen semmoiset kaikki muutkin tilpehöörit. Viime viikolla on vaikka minkälaista tapahtunut, muun muassa viime jaksossa me visailtiin, juhlittiin myös meidän 7-vuotissynttäreitä ja NK:n viikkoblogissa taas vuorostaan käsiteltiin sitä, että toimisiko enää toi Gonkerin tuleminen nykypäivänä. Ja sen lisäksi totta kai kaikki videotarjonta, kaikki vanhat ja kaikki tulevatkin tulevat löytymään sitten aina tuolta pelaajaporkes.fi-sivustolta. Jaksoehdotuksena sanottakoon vaikka meidän kaikki vanhat expoilut, eli tuolta meidän sivustolta podcast plus spesiaali ja expo, niin sieltä voi kuunnella kaikki, mitä me ollaan näissä Game Expo kautta Digi Expo tapahtumissa aikoinaan nauhoiteltu. Sekä myöskin kannattaa katsoa kaikki, siis aivan kaikki videomatskut, koska ne on ihan hyviä. Itse on tehnyt, mutta itse kehun, niin totta kai ne on silloin hyviä. Mutta kannattaa myös odotella tästä seuraavasta osiosta tulevaa semmoista videomuotoista koostetta, joka toki audioltaan on täysin sama, mutta on sitten videomuodossa myöskin, että me istumme pöydän ääressä kuin vanhat konnat konsanaan. Ja siinä sitten ohessa myös näytetään vähän matskua itse messuilta, että jos et halua kuunnella tätä, niin no, kannattaa nyt kuunnella kuitenkin, ja jos ei muuta, niin kuuntelet sitten uusiksi videomatkujen kerran. Mutta ei mulla sen enempää, mene kuuntelemaan nyt eka kerran ainakin meidän messukatsausta. Mihin helvettine nyt mahtu mennä? Et vähän kun soittaa pikpapapampin teemaa täällä näin, niin heti väki kaikkoa. No, onneksi meitä on täällä kuitenkin ihan reippaasti kuitenkin, että täällä Game Expoilla päästään nyt jotain kertomaan edes teille sitten, mitä me ollaan täällä nähty. Ensinnäkin täällä on ihan perus Poppo, Opossumi, Anserx, minä, Hasuke-Ekse, sekä tämmönen oikein luonnonoikku, joka täällä jostain kymman syystä näkyi, josta mekään ei tiedetty ennen kuin mies vaan sanoi, että hei, mä oon muuten täällä. Oliko Rare Pokemon konsona, eli Vulpes Artus. Moi. Ilmi elävänä. Kyllä. Napakettu harvoin eksyy näin etelään. Pelit. Ja saatikka sitten myöskään elossa, että tämä on ihan harvinainen luontainen näkyy myös sen, siitä suhteessa, että kuinka monta kertaa saa kästeisi kuollut. Joo, totta. Mutta mitä me ollaan tähän sitten nähty? Me ollaan niinku päivä melkein kierretty, te olette kiertäneet pari päivää ja ootteko nauttineet? Miten Sanchez? No mä tein eilen tuossa perjantaina tosiaan vaan pienen pikavisiitin, että katoin vaan ympärillä ja smässiä pelaali ja hyvillä mielin lähdin sitten kaverin kämpille. Niin. Mutta
on tämä kyllä positiivista verrattuna viime vuoteen, sillä tänä vuonna alue vaikuttaa vähän isommalta, vaikka onkin sitä tyhjää tilaa ja tuommoista. Ja omasta onista parempi tarjontakin. Smashia ja Spyroa pääsin testailemaan, niin joo, Spyro oli kyllä edelleenkin. Se on monta kertaa täällä toettu jo meidän kuulijoiden kanssa, jotka tuli meitä moikkaamaan. Kiitos kaikille heille, jotka oikeasti viitti ja uskalsi. Jopa heille, jota me ei välttämättä tunnettukaan kaikki. Mutta no ja, olisi silti siistiä kuunnella, että joku kuuntelee kästi. Se on aika poikkeuksellista. Ja varsinkaan tulee vielä puhumaan, eikä lyönyt edes. Se on itse asiassa kauhean kiva. Vielä on jäljellä. Niin, kyllä. Mutta jos Pyro oli semmoinen yllättävää, että sitä ei kukaan julkistanut missään. Se oli vaan niin kuin tuo demoständillä silleen, että no, joo, tässä nyt pystyy pelaamaan. Älyttömän iso ylläri, koska mä tosiaan perjantaina pikaisesti kiersin, mutta mä näin jotain demokioskeja, mutta ei osunut silmä, että siellä Spyroa olisi, mutta tuolla puoliskuun kopissa siellä pääsi Spider-Man ja Spyroa testaamaan. No, okei, sielläkin on semmoinen. Pleikkarillahan ei ole tänä vuonna mitään omaa osastoa. Mutta niin, se on vaan, kun Suomi on niin pleikkarikansa, että se on levinnyt tonne vähän niin kuin kaikkialle. Kaikkialla, joo. Ja. Mutta tällä kertaa ei näkki kyllä ainakaan demoständejä, että voi, kyllä nyt on menetetty paljon, että toisaalta ehkä se oli ihan hyvä, että eka knäkki ei pääse täällä näkemään sitten, että mitä se olisi nyt 6 vuotta vanha kohta kuitenkin. Että siis onko se ollut aiempina vuosina? On. Ja vaikka missä, muistaakseni tuolla urheilupuolella standilla yhdessä oli, missä oli NRI tarkoitus, että siinä se knäkkidemo oli kanssa pyörimässä. Mutta niin, mitäs sitten muuten, Opossumi, säkin olet nyt, jos jonnin näköistä nähnyt mua, onko ollut yhtä positiiviset fiilikset kuitenkaan? No siis, en mä tiedä. Smash on helvetin hyvä. Varsinkin se retro Smash tuo, joka on se viimeinen, niin. joka oli erikseen todellakin retropuolelle laitettu. Joka on siis kuitenkin vähän niin kuin sama peli, jos joku nyt ei tiedä. Mutta ei se kuitenkaan. Kyllä se eroaa aika paljon. Onhan se totta kai. Se on vähän huvittavaa, että se on kuitenkin loppupeleissä saman näköinen ainakin tuommoisen niin taviksen silmiin. Niin on. Joo, mä katson kanssa, että miksi täällä on tällä pienellä ruudulla. Täällä on katsottu, että ei kun joo. Ei kun, ai niin. Se oli kyllä tosi outoa pelaa sillä tuolla Switchin Pro-ohjaimella. Mä en oikein tykännyt sit yhtään. Joo, mä en omista kyllä sitä ohjainta ja vasta ensimmäistä kertaa messulla pääsin siihen käsiksi. No, okay. Niin. Meni koko ajan niin näppäimet sekaisin. Siis mä en ole pelannut edes GameCubella, mä oon aina pelannut Wii Uun ohjaimella. Wii Uun Pro-ohjaimella, ja mun mielestä on niinku paras. Mutta eikö siinä ole ihan sama näppäin layout ja kaikki? Ei. No siis okei, on siinä sama, mutta niinku siinä on se tatti eri kohdassa. Ja se on mulle se niinku merkittävin. Mun tottuun aina sille, mä hyppään, niin flikautan sormeen sinne ylöspäin, niin sitten pystyn niin vetämään se se on vähän, että ei sitä voi arvostellakaan, kun miettii, että neljän pelaajat haluaa vieläkin sitä kube-ohjainta tännekin osaan, niin se on vähän sama juttu sitten niillekin. Niin. Mä en oikein tiedä, mitä mä sitten teen, kun se tulee Switcheen, millä mä sitten pelaan sitä. Koska GameCube-ohjelmalla tietenkin hommat se adapteri. En mä silläkään koskaan pelannut. Pistät vaan 150. Siinäkin on väärä. Siinäkin on väärässä kohtaa siis se tatti. Mä mietin, että pitäis mun ostaa joku Bluetooth-adapteri, millä mä saan sen Wii Uun Pro-ohjaimen siihen kiinni, koska semmosia kuulemma löytyy. No ei se mikään mahdottomuus olisi tietenkään. Mut sit se tuntuu niin tyhmältä kuitenkin, että mä sijoitan tommoseen. Sitä se voi olla kyllä, ei siinä. Mut toi niin, no Smash oli todellakin se vähän, mitä sitä itsekin nyt pelaili. Niin mukavaahan meininkiä se on. Et ja vähän ehkä, voisiko sanoa nopeampaa, vaikka ei se kai nyt kauhean hidasta taseen nelonen muutenkaan ollut. Että toi kuitenkin ihan toimivaa meininkiä ja innolla odottaa, että sitä pääsee niin kuin sitten ihan kotipuolessakin pelaamaan. Että jos vaan se nettipeli toimisi, kun nythän siitä kuitenkin maksetaan, niin kyllähän sen tietäisi toimia. Mutta kellä, mutta kaikilla on se online päällä. Löytyy, joo. Maksoin kerralla koko vuoden. Sehän se. No, mulla se koko ajan menee se 390, kun mä en hauksi jakson laittaa. Niin, se oli eka setti oli mullakin, mutta sitten tuli vikapäivä ja oli siellä herääminen oikein. Ei jumalauta. Ja mä tosiaan en ole pelannut sen jälkeen, kun kuvattiin sen video norsukamman kanssa. Niin, mä en ole koskenutkaan koko Switchiä sen jälkeen. Mä oon tässä maksanut 2 kuukautta. No ei se tuonne onneksi ole kallis eikä silleen. Ei se nyt maailman pahin ole, että voisi tyyli joku 10 hinnoissakin olla, niin sit voisi alkaa itkettääkin jo vähän. Mutta tossa oli muuten tää on paljon kivempi messut kuin viime vuonna. Et mun mielestä on ehkä enemmän nähtävää. Se on vähän outoa, että se on vähän sinne tänne.
osittain on enemmän nähtävää, osittain ei ole. Mm. Et koska mä itse viime vuonna tykkäsin niin kovasti siitä Namco Bandai standista ja siitä, että siellä oli semmosia pelejä, joita ei oikeasti missään muualla ole päässyt pelaamaan. Ja just nyt mä muistin sen nimin, se on Code Vein, mitä ei ole vieläkään tullut ja sitä pääsi viime vuonna pelaamaan. Ja se, siis just tommosia teoksia, mitä niinku oikeasti on hyvä näyttää. Toki ei, ei sillä, etteikö nyt Mario Party tai Splatoon olisi hyvä näyttää, kun Switch kuitenkin on isolla teemalla täällä, niin sitten on hyvä näyttää noita hyviä pelejäkin sillä. Niin ei siinä, mutta sit sitä vaan aina itse kaipaa, että olisi jotain tuommoista tosi tosi uutta, mitä missään muualla ei ole vielä päässyt testaamaan. Mutta toi, kyllä jonkin verran pelattavaa kuitenkin oli, että itselle ei niin paljon sitä uutta, mutta toi arcade-puoli. Se on ihan tosi siisti. On. Siis ihan niinku, mahtava idea. Ja selvästikin väki on tykännyt, koska ei ollut semmoista hetkeä, ettei olisi joutunut jonottamaan. Että oli niinku koko ajan semmoista, että pöhinää päällä ja väkeä siellä. Ja yllättävän paljon nuorta sakkia. Niin, ja väki saa jopa niitä hajalle niitä masinoita silleen. Ja toki rahalukkojen kohdalta toki ainoastaan vaan, mutta siellä muutama joutui ihan vaihtamaan koko lukkoa silleen, että mikä helvetti tässä nyt on, kun tämä ei toimi ollenkaan. Mutta toi ihan niinku hyvällä mallilla kuitenkin. Se on yllättävää, että ne niinku on noin suosittu, vaikka ne maksaa. Vai se niinku, niin, sehän se on. Sitä mä itsekin kirosin silleen, että miksi ne nyt maksaa. Ja sitten mä menin kuitenkin nöyränä maksamaan se summa, että mä sain niitä kolikkoja. Ja niitä kolikkoja niin paljon, että mä jaan niitä ilmatteeksi. Niin, se, niitä ei enää ajattele minä rahana, vaikka se on periaatteessa 50 senttiä tsipalle semmoinen. Käypä se on sen verran iso kuriositeetti, kun ei tuommoisia välineitä enää löydy noista. No juuri mistä. Mä en ole suinkaan pelannut mitään noista peleistä, mitä tuolla oli kokeiltavana. No Street Fighteri varmaan joskus ehkä. Että Street Fighteri, mutta en niin kuin arcade-muodossa jo. Niin kuin just jotain Xeviosia oli, niin kuin sanoin, niin. Se oli bonuksena jonkun pelin. Joo, ja siinä oli tosi paljon kyllä semmosia, että vaikka itsekin sydämeltäni arcade-henkinen olen, niin en ole tuolla niin kuin hyvin paljon en ole noita kabinetteja alkuperäisiin nähnyt. Että ne on sitten ollut just sitä, että kyllä mä peli on saattanut pelata, mutta sitten kun näkee sen niin kuin oikeasti tuollakin muutamassa, missä oli vektorigrafiikat ihan niin kuin käytössä, niin ei nyt ihan joka päivä tule vastaan, koska ne näytöt itessä on semmosia vähän härvelejä jo, että sun pitää oikeasti olla ammattilainen sit, joka niitä käsittelee. Niin. Että sit jos semmonen sammuu ja se on sit siinä, että mieluummin että joku todellakin tietää mitä tekee. Mutta niin, mitäs Pulpper, mitäs sulle on jäänyt muuten mieleen tätä? Ei mitään, tosi kivahan ei jäänyt mitään mieleen. Hyvillä mielellä. Mä oon kuullut vaan monena vuotena, aina kun on käyty läpi Expo-hommia, niin että aina vähän pienempi kuin viimeksi ja vähän se. Ja ei siellä ollut ketään, ja sitten mä tulin tänne, että oli, täällä nyt jotain. Siis mä oon tosi mielissään pyörinyt kyllä täällä ihastellen vaan tunnelmaa, että pelipuolella just, se on vähän jännä, että ne just mullakin Spyron demon pelaaminen oli hauskaa ja tietenkin Smash oli se pääasia. Ne on pelejä, jotka kumpikin ilmestyy kuukauden päästä kyllä sinänsä. Että, mutta niitä oli hauska nähdä ja sitten kaikki tuo Krääsä-myyntiosastot ja semmoset, niin mä innoissaan selailin just niitä retropelejä. En ole kyllä vielä ostanut mitään, mutta pitää nyt tästä varmaan. Retropelejä itsekin kattelin tossa noin, kun se on vaan näin niinku hintatietoisena sitten kuitenkin semmoinen, että aina hieman ahdistaa, kun katsoo niitä hintoja. Joo, ei ne ollut halpoja, kyllä. Hei, ostetaan saa yhden retropeliä. Häh? Ostetaan saa yhden retropeliä. Ai niin, mä ostin Wii U-peliä. Star Fox Guard maksoi 2 €. Kyllä. Ja sä menit ostamaan se Krokin, eks vaan? Kyllä, niin. Sillä on nostalgista arvoa. Kyllä, edelleenkin se Vagrant Story oli siellä kuvan taustalla, mitä sä näytit, ja 3 kertaa, ja Krok on kädessä. Siinku, onko se Krok 1? Siis? Kyllä, 1. Se on ensimmäisiä pleikkaripelejä, mitä meillä on ollut. Ja varmaan ensimmäisiä videopelejä, mitä olen koskaan pelannut. No, onhan siinä ymmärrettävä, niin ne paremmat kontrollit kuin kakosessa. Että, ihan vaan nostin, kun siellä on niin paljon nostalgista arvoa itsellä, kun oltiin vähän nuorempia, niin ei osattu pitää pelejä hyvässä kunnossa, että ne on ihan naarmutunut hajalle alkuperäiset kopiot. Ja onhan sitä voi aina kuvitella, että se on se oikein 3D-joskipeli, mitä se piti olla. Tai että on siinä joku merkittävä tekijä silloin siis. Mutta mitäs sitten muuta? No, e-sportsi on aika isossa osassa on, täällä. On. Meteli on ollut taas tänäkin vuonna sitä suuremmalla syyllä, että Fortnite ja PUBG ja CS, jotain isompaa kisaa. Sitten on myös tärkeä, eikä se mobiili
e-sports. Niin, silleen, wow. Mitä vittu jengi istuu jossain Fatboyn päällä ja pelaa tämän kännykkäpeliä ja sitten jengi ihan innoissa. Mä en valitella. No jos joku tykkää, niin ei kai siis sitten. ei itsellekään ihan kyllä meidän jakeluun, mutta no. Mä en ollut edes nähnyt tätä tai kuulunut. Joku NR-turnaus täällä pitäisi kans olla, missä on hyvällä tavalla turnaus, että se on 6v6. Että molemmassa joukkueessa on niinku ne kaikki pelaajat, joka on silleen ihan niinku, että siinä on varmaan meininkiäkin ja joku varmaan pitää jotain osatakin, mutta ei se niinku siltikään, en mä sitä ole nähnyt missään tuolla sille esillä isommin. No, en sit tiedä. Ehkä on vaan niinku blokannut, kun on koittanut tai katsella jotain. Ja toi. Olis kiva, jos taas enemmän näitä tappelupelejä tuolla pelattaisiin niin isolla ruudulla, niin se ainakin itseä kiinnostaisi enemmän. Kyllä, se olisi aina saasta piristävää, että jos olisi joku, en tiedä, Soul Caliburista turnaus ollut, niin olisi ehkä nauttinut kyllä ihan kovastikin. Tai tekee niistäkin, että ei se yhtään olisi se hullumpi ollut. Tämä menee taas tähän, että olisipa Namco ollut. Mutta toi, mites kauppapaikat, noin niin kuin muuten? Niitä nyt oli todellakin ne krääsät ja toi muutamat pelikaupat, mutta pitäis muuten miettiä, että Gigantti oli ainakin vähän oudohko ehkä omaan makuun, että se oli vähän sellainen ihme loossi vaan, josta mentiin toisesta päästä sisään ja toisesta ulos ja välissä koitettiin kaupata jotain puhelinliittymiä ja toi. Mutta se ei tuntunut kaupalta, se oli vaan just silleen, että tässä on seinät tänne tavaraa, ota mitä otat ja painu helvettiin. Ja sitten toisaalta puolella Xbox-pelejä. Niin joo, sekin. Mä katsoin just, mä omistan nämä kaikki. Niin ja Game House oli todella hämmentävän näköinen, kun se oli vaan semmoinen loossi, missä oli niinku tyyli joku 5 peliä esillä ja sitten se oli listat, että tämmösiä meillä on. Joo. Sitten se oli niinku johonkin tupakkakauppaan, että yli mennyt, mitä sä haluut, tossa on. No niin, ja painu mäkeä. Seuraava. Tai joku vanha alkotyyli, mutta tämmöisiä. Niin, oliks tää nyt sit oikeesti muuta? Se Smash on kova. Trials siinä tuolla olisi jossain ollut. Kyllä mä sen näinkin pari otteeseen, mutta en mä lähtenyt testaamaan. Trials on Trials. Niin, niin. Sitten mä meinasin varastaa lasten käsistä, kun ne pelaili sitä Starlink Battle for mikäli. Niillä oli se Arving Star Fox alus siinä päällä. Kato se Switch on niin. Mulle tää jää äkkiä. Jos täällä ei ole näin ruuhkaa, niin mä ottaisin toi juoksin pakoon. Kyllä se oli jotain. Ehkä ne kun messovet menee kiinni. Niin just. Siellä vaan yksinä. Mulla ei kiinnosta se peli, mutta mä haluaisin kämppääni sen levun. Niin. En ole valmis maksamaan sitä 80. No, Gigantissa taisi olla 50. En mä tiedä, että oliko täällä, mutta mun on muuta. Että joo. Ei sillä, että olisin ehkä katsoa niin. Sen perään jossain kohtaa. Mutta niin, jääkö täältä mitään sit muuten mieleen? Vittumainen sähkömyyjä totta. Outlet-puolelta. Ai niin, se jolle sä joudut puolen tunnin taivuttelun jälkeen sanomaan, no okei. Okay. Joo, ja sitten sit tuolla ski-expo-puolella, niin siellä oli ilmaisia ämpäreitä. No niin. Oliko? Nauhoitko se loppu? Loppuko seinä, että nyt tuli kiire. Niin, no, en mä tiedä. Ilmaiset ämpärit, jee. Joo. Mut mitä jos olisi maksanut sen, mitä parikymppiä tänne itse sisään, oisko? Olisiko napostellut? Kyllä mä olisin varmaan ton Smashin takia ton tänne kuitenkin tullut. Mutta joo, en mä tiedä. Mitä muuten? Ei mua kyllä ainakaan harmittaa, se olisi maksanut hinnasta, kun pääsin pelaamaan niitä pelejä, mitä halusin. Ja arcade-pelialueessa oli paljon tarjontaa. Ja no, olisin kaipannut, että lavaohjelma olisi säilynyt samassa formaatissa, että oli tämmöisiä peliesittelyä ja kaikkia muuta, mutta ne kai on nyt sitten historiaa. Joo, nyt oli vähän enemmän tuommoista kaikkea. No mitä toi nyt on, pelkästään toi e-sportsisettiin lähinnä. Et siihenhän se on aika pitkälti sit pyörinyt. No, ei kai tässä sitten, että ihan kiva. Mä en tiedä, tuskin olisin itse välttämättä maksanut. Toki Smash nyt on kiva, mutta kun se tulee kuukauden päästä, niin on vähän silleen niin on nää. Mutta arcade-puoli oli todellakin ihan jees kyllä, että Ei yhtään hullumpi, saisi olla enemmänkin tuommoista, että toki ehkä oma maku voisi olla vähän tuoreempaakin peliä, että se Harley Davidson peli taisi olla uusin, ja se on jostain 2000-luvun taitteesta, ettei sekään mikään häppösin ja uusin ole, että mut ihan mainiota muuta, että ei tämä nyt niin kauheasti kaduta, että tänne asti tuli. Ainakin pääsi näkemään kaikki kuulijoita ja
No teitäkin, että jee, kiva tässä sitten on ollut jupista muuten, jos ei mitään muuta. Päässyt vähän vittuilemaan pelaajalehen. Sanomaan, että no ei mun kyllä tilausta ole, että sori siitä. Sori Johanna, sori siitä ihan oikeastaan. Mutta ei kai siinä sen enempiä. Me lähdetään varmaan etsimään niitä yksiä apinoita, että mihin ne lähti karkuun. Ja jäämpäreitä. Niin, niitä kanssa, että katsotaan jos löydetään. Mutta täältä tähän. Juu, tervetuloa vaan takas tänne BBC-jakson pariin. Ollaan taas täällä vitun kylmässä pakkasessa, koska taas kerran heitettiin tylysti pihalle. Ois ollut kivalla kamespoilla, mutta nyt kävi näin. Viikon kysymysosio voitais käydä läpi tässä näin. Ja toi noi, viime viikolla kysyttiin hirveän vaikeita, minkä vois päätellä vastausten vähäisestä määrästä. Mutta toivottavasti tässä kohtaa laatu korvaa määrän. Kysyttiin siis semmoista, että mikä on paras peli, jonka nimessä on numero 7. Ja vastaukset tuli heikonlaisesti, mutta sitäkin mielenkiintoisempia. Ja jos vaikka itse Vaihu aloittaisi sieltä saitilta pelaajaboardcast.fi lukemaan näitä vastauksia. Joo, täältä ensimmäisenä vastauksena löytyy Pekka Erik Auvinen on täällä laittanut meille, että kiva juttu. Snow White and the Seven Clever Boys. Ei siinä ai, siis. Phoenix Games klassikko, kyllä. En voi sanoa vastaankaan mitään, koska Pekka Erik Auvinen varmaan ei hyvää tykkäisi. Dyna seuraava. Joo, Kaneli Taneli on kommentoinut, että kovaa on vääntä Final Fantasy 7. Lasketaanko 7? No antaa mennä. Ei, se on vii. Niin, eli mitä Oselot sanoi siihen? Ai yöks niinku 7. Ja, niin. Kovaa on vääntä Final Fantasy 7 ja Resident Evil 7 välillä, ja mittari kääntyy Ressan suuntaan. Loistava peli, joka elvytti jo hieman käymistilassa olleen sarjan uuteen kukoistukseen. Hyvä valinta. Resident Evilkin nimessä ollut tämmönen joku 7 leikittely. Ei, siinä oli ihan 7. Mutta se oli mun mielestä niin, että Japanin versiossa se oli laitettu jotenkin VII-muotoon tai tällä. Jaa, vai oliko se niin, että Biohazardin tämä Z oli punaisella 7-osa siitä? Eikö niin, joo, niin taisi olla. Mä muistan, että oliko se silleen, että oli Resident Evil 2. Biohazard, vai meneekö se nyt jonkun kanssa? Joo, mutta sit se oli 7. Joo, se oli tolleen, ja sitten Japsi-versiossa on Biohazard 2. Resident Evil. Nimenomaan. Mutta siinä on sitten korostettuna joku osa siitä sanasta siellä 7. Onne velmona. Tosi nokkelaa. Sitten täällä Tontsa vastaa semmoista, että toivottavasti roomalaiset numeraalit kelpuutetaan, sillä vastaukseni on Ultima V, The Black Gate. Ja kaikki nekruvitsit tähän väliin sitten, jos haluaa jotain sanoa. Okei, jatketaan. Kun sen arvostelu julkaistiin Pelit-lehdessä keväällä 92, Nervin sanat sinetöivät päätökseni siirtyä Amiga-käyttäjästä PC-maailmaan. Yeah. Amiga oli tuossa vaiheessa jo selvästi parhaat päivänsä nähnyt, ja kun tuon 7. Ultiman 256 värisiä screenshotteja katseli, näyttivät ne aivan maagisen hyviltä. Eli Tontsa ollut silloin niin kuin grafiikkahuora, että kyllä pitkälle menee juuret.
Ja pelissä piisasi aivan uskomattomia yksityiskohtia. Pilvien varjot lipuvat pitkin maata, hyönteiset lentelevät kukasta kukkaan. Sade ropisee, aurinko peittyy pilveen ja valaistus vaihtelee käytettävän valonlähteen mukaan. Pimeässä on realistisen vaikea löytää repusta kamojaan, leipää voi paistaa itse, sylkykuppeihin räkkiä, kruunaa ja klaavaa heitellä sekä kastella tovereita vesiämpärillä. Ei tuommoista niinku edes RDR2 noin paljon kamaa. Ja kaikki tämä yhdessä suuressa maailmassa, jossa ei enää ollut erillisiä lataustaukoja kaupunkiin tai luolastoon siirryttäessä, kuten vielä Commodore 64 Ultima Ivissä oli. Koska Nikosetä varoitteli pelin olevan todella raskas, en halunnut ensimmäiseksi PC-kseni mitään 386 nuhapumppua. Eli kun olisi ollut silloinkin jo hardware huono kaiken lisäksi. Vaan kävin kysymässä paikallisesta tietokonekaupasta suoraan sen hetken top end kokoonpanon hinnan. Ja nyt se tulee semmoista tekstiä, mistä mä en ymmärrä vittuakaan, mutta jos jostain niin kuin jonkun mielestä hyvät tehot, niin huutakaa hep. 50 MHz 486 prossu, 8 megaa muistia. Ai. Eikö 8 megaa pleikari 2 muistikortti? Anyway. 210 megatavun kiintolevy, 1 megatavun muistilla oleva näytönohjain, Pro Audio Spectrum 16 äänikortti ja 14 tuuman SVGA-monitori. Wow, kustansi yhteensä 18 000 markkaa. Eli nykyrahaksi muutettuna noin 3600 euroa. Voin vain kuvitella iskän ajatuksia, kun tuollaisen lahjatoiveen esitin. Oi joi. Kyllä SVG ja grafiikat on aika hunajaisia, mitä ne, mihin ne parhaimmilla kyllä pystyy. Okei, mä pitäisi kysyä, että niissä pitäisi saada Voodoo 3D-kortti, mutta ehdittäisi tässä ollut tuo valmiina. Viesti jatkuu vielä vähän, eli niin kuitenkin kävi, että jouluaattona paketeista tuo unelmakokoonpanoni paljastui, ja totta kai myös se musta portti oli mukaan laitettu. Kun useamman korpun asennusrumpa oli ohi, Jonnelle jaksamisia. Tai no itse asiassa ei, koska RDR2, siinä oli myös asennusrumpaa useammalla levyllä, ei korpulla. Kun useamman korpun asennusrumpa oli ohi ja ääni näytelty, Guardian alkuintrossa ruudulle ensimmäistä kertaa ilmestyi, olin aivan myyty. Koska en Ultima 7 on kuitenkaan läpi päässyt, mutta aivan huikea peli se silti oli. Tää oli kyllä ihan niinku legitisti viileä tarina, bro. Hienoa kuulla tuommoista ihanaa mehustelua vanhoista peleistä. Ja ennen kaikkea hardwaresta myös. Niin, sitä olisi kans kiva kuunnella, jos ymmärtäis niin sanotusti vittuakaan aiheesta, mut. Anyways, mennään tonne Discordin puolelle, johon myös on vastauksia tullut, ja sieltä sitten vaihu voi lukea ensimmäisen hyvinkin infon täyteisen vastauksen. Kyllä, eli Tingle-mies on tullut tänne laittamaan, että no en kuule tiiä. aina parantaa toi avataripata vastausta, kun se on painettu ja piirretty tiiä. Siis toi on ihan hieno sinänsä, että jos Fintendo-foorumit, menkää sinne. Kai ne maksaa jotain, tästä en mä tiedä. Mut siellähän kuitenkin tämmönen klassinen piirrä Pokemon-ketju, missä aina niinku jengi piirtää paintilla vuorollaan Pokemonia ja sit seuraava saa vuoron. Niin... Oi. En muista kuka käyttäjän nimi, mutta sitten kun tuli Metapod, niin siinä oli leikattu toi Tingle-miehen avatarin pää vaan pois. Se oli niinku sit siinä. Mieleen jotain muuta, kun mainitsin Metapodin, mutta no. No joo. Eikä kaikesta saa Johnsonin tehtyä. Ei sitä vaihtu. Kakuna! Tai Weedle. Mut seuraava lukuun. Joo. Veitsen sanonut, että parhaita 7 pelejä on Zeldat. Z-kirjainhan on oikeasti 2-7 päällekkäin, kun toinen on käännetty ympäri. No huhhuh. Aika nerokas. Hullu niinku revelation tähän näin. 2-7 tekee 6-9, niin se on niinku Zeta. Alright. Sitten täällä Super Thunder Blade vastaa Killer 7. En voi väittää vastaankaan, että aika makoisa peli kyllä kyseessä. Lyhyt ja ytimekäs.
Ei vittu, miksi Anders on vastannut? No, luetaan sekin. Juu, sieltä tulee, että Mario Kart 7, koska se on vasta pelisarjan ensimmäinen järjestelmällisesti nimetty osa, eli Mario Kart 64 ennemmin oli julkaistu 63 eri Mario Kart-peliä. Jos on, auttakaa minua löytämään nämä. Anyways, Mario Kart 7 oli ilmestyessään oikeinpetevä kart-ajopeli taskukoossa, ja 3D-efekti toi myös syvyyttä touhuun. Sillä niinku, että toi syvyyttä, eli tommoista niinku gameplay-syvyyttä, vai sisältösyvyyttä sit itse peliin. Tai että se oli ihan syvältä, niin sekin. Sekin voi olla. Pari asiaa, sekin oli ihan syvältä, mutta anywho. Dyna, sama kysymys sulle. Mikä on paras 7-peli? No, ei 7-peli kuitenkaan, se on Lionheadin juttuja, mutta... Ai, mä menisin just 7-lehden näitä lisenssipelejä alkaa luettelemaan, mutta... Joo, aika hankala kysymys silleen, että ei nyt hirveästi en ole pelaillut tommosia 7 osia mistään pelisarjoista tai näin poispäin, mutta Kaneli Taneli sen nyt sanoikin, että toi Resident Evil 7, niin se on viimeisin varmaan, mikä sopii tähän, ja se oli todella hyvä peli. Ei ihan vuotensa parhaimpia, mutta kuitenkin niin kuin sanotaan nyt se. Mikä se niin kuin näin klaffivirhe miehenä, niin mikä on paras leffa, kun se on 7? Vastauksia on vain vaan yksi. Ja siinä on, nimessä on sanat poliisi ja opisto, en paljata enempää. Mikäkö hän? Ja Ron Perlman myös osissa, niin kyllä, kyllä maittaa. Onko se oikeasti siinä? On. Siinä on Ron Perlman ja siinä on juonessa hyvin oleellisessa osassa Game Boy -käsikonsoli. Kyllä niin kuin kaikki niin kuin meikäläisen suosikkihommat on yhdessä leffassa. Niin. Joo, klassikko kamaa. Jos mä sanon tähän Sevenin, niin mä valehtelisin, koska se, mun mielestä se on yliarvostettu thrilleri, ei oo kovin. Mene nyt, hyppä naamalles. En mä tiiä. Tehän se Halloween itse asiassa, missä on Busta Rhymes, on 7. Halloween. Vittu, sanotaan se. Tää on nyt niinku 3 jakson sisään toinen kerta, me puhutaan Halloween Resurrectionista. Mitä Rhymes Busta, ei. No, hienoin elokuvakohtaus, mitä on ikinä kuvattu. Että. Ja tässä vaihu, mikä on top 7? Jaa, no kyllä se mullakin toi Mario Kart 7 nyt siihen paikkaan menee, että se on noita, silloin kun 3DS oli, tai 3DSlle alkoi niin sanotusti tulla pelejä, niin toi oli kyllä semmonen, mitä parinkin kaverin kanssa tuli aika hyvin mätättyä, mutta ei ole kyllä nyt vähän aikaan sitä yhtään silleen tullut pelattua, että siitä on nyt silleen hyviä muistoja silleen, niin se nyt saa ottaa tämän palkintopallin tässä näin. Tämä on siis peli, joka vieläkin ilmestyy Japsien top 20 myyntilistoille silloin, kun on hiljainen viikko, että se kertoo aika paljon niin kuin maailmasta. Mm. Loistava peli kuitenkin, ei siinä mitään, ja se oli myös itselläkin tämmöisellä shortlistillä, kun lähdin funtsimaan, että siellä oli tämä, sit oli Ressa 7, Final Fantasy 7 ja Dragon Quest 7, ja näissä sitten valitsin Final Fantasyn. Mega Man X 7. Ei suinkaan. Entä Mega Man 7? Eikä Mega Man 7 niin hyvä kuitenkaan, mutta nämä neljä oli semmoisia ihania 7, ja FF7 on niin kuin ehkä se kaikista rakkain, että kyllä siinä kuitenkin se oli semmoinen itselle, tietenkään kuin kova jätkä, itselleen se ei ollut mikään niin kuin eka Final Fantasy ja eka tämmöinen japsirope-kokemus, mutta kaikki se duuni, mitä se teki genren ja pelisarjan eteen täällä lännessä, niin on kyllä kullan arvoista, ei voi muuta sanoa, ja se on kuitenkin itselleen se yksi niistä neljästä pelistä, mitkä resomploi mun mielessäni pleikkari ykköstä, niin rakas peli kaiken puolin. Mm-hmm. Mut joo, tämän viikon kyssäri koskee viime viikolla hirveää kalapaliikkia ja puhetta herättänyttä Super Smash Bros. Brawlia, ei Ultimatea. Tosiaan, eli siis viime viikolla tämä tuleva Smash-epos
sai sitten vihoviimeiset infon muruset imettyä sisuksiinsa. Ja nyt meillä olisi vähän niin kuin tuollainen valmis peli julkaistavaksi. Ja hahmoineen päivineen kaikki on nyt vähän selvillä. Siltikään kansa ei ole tykännyt, koska sitä suosikkihahmoa, mikä sitten ikinä onkaan, ei jostain syystä ole pelissä. Ja kysymys kuuluu tällä viikolla, että mikä on juurikin sun se suosikkihahmo, mikä siinä pelissä pitäisi olla? Elikkä minkä hahmon olisit halunnut nähdä Smash Bros. Ultimatessa? 5 paikkaahan siellä on auki vielä DLC:n muodossa, mutta no, kerro meille vastaus ja katsellaan, että päätyykö hahmo kyseiseen peliin. Että mullahan tuossa kuitenkin Sakurai on mun vesijumppakaverina 2 kertaa viikossa, niin voin sitten sinne vähän kertoa, että hei, vink vink, siellä halutaan Blastoa tai Umjammer lämmiä sinne peliin, niin pas laittaa. Ja muistakaa, että mielikuvitusta saa ja pitää käyttää. Tänä aikaisemmin nauhoituspäivänä, kun Fintendo kyseli vähän samoilla linjoilla toiveita, niin mä kävin itse listaamassa mun hartaimpia toiveita, joilla lukeutu muun muassa Fraser Crane ja Activity Log Kubake. Niin siis ihan niinku no limits, pistäkää menemään. Kuuluuko Reinikainen sinne, Drifun meini. Tai sitten ihan Call of Duty-pelistä Ramirez. Windowsin klemmari. Juu, ja voitte itse valita Call of Duty-pelin, että mistä tulee. Ihan siis kaikkea, mikä vaan peleihin liittyy. Peleihin se pitääkö liittyä, koska niin kuin villiksi Smash on ruvennut, että jotain vitu Gokuja tai vastaavia sinne lisäädessä, mutta ei mitään. Sana on vapaa, käykää vastaamassa babet, niin lueskellaan niitä ensi viikolla. Ja keikä tietää, jos vaikka Smash Bros. Saisi tommosen pidemmänkin teemaviikon osakseen. Ei tiedä. Mut joo. Rupee olemaan jakso vähän niinku purnukassa tässä näin, et Dyna, millä fiiliksillä? Ihan hyvillä. Ei siitä sen enempää. Siisti juttu. Entäs Vaihu? Toinen kerta on aina helpompi. Oliks tällä kertaa helpompi? Oli. Niin no ei kai kun pääosio ei ollut, niin kyllä varmaan oli helpompi. Joo, menihän tää ihan mukavasti taas, että katsellaan se taas, kun jatkoa seuraa sitten, kun seuraa. Niin no, nyt kun niinku Homo City on kotina, niin kyllä ne vaikutteet varmaan imeytyy sen verran, että varmasti tulee tännekin uudelleen pölisemään. Niin. No hitsi. No, odotellaan sitä sitten. Nyt kävi näin. Mut joo, ei mitään. Me lähdetään tästä näin odottamaan lippuja ensi vuoden Gamespoille, että kivat oli messut tänä vuonna ja palataan asiaan ensi viikolla, jolloin luvassa toivottavasti jotain aivan muuta. Mut siihen saakka niin rakastakaa toisianne ja itseännekin vähän siinä sivussa. Hei hei. Älkää. Peace.
Pakotetaanko Game Expo Jannut tekemään mainos messuja keskeltä? Totta vitussa. Oi, kaikki. Ei tarvitse laittaa jotain omaa hälinää silleen taustalle silleen keinotekoisesti. Siis jos saisi toivoa. Kysymään sieltä randomilta silleen, no siis hei, mainosta sivusta. Kysy jotain Jonnelta, antaa vaan perustiedot, mitä pitää sanoa, ja sitten vapaat kädet muuten, niin varmasti olisi hyvä. Lupa jotain Fortnite, rahaa, palkki. Sitten kun on purkissa, niin et saa. Eikö loppu silleen, niin saaks mä nyt, ei me vittu. ja sit seuraavalle silleen, että mikä näistä tulee paras silleen. Pikku breikki tähän väliin. Pätkiks teillä ihan tuusti tää? Ei mulla ainakaan. Ei mullakaan. Okei, siis mulla on hirveet oravat langalla jossain, koska koko ajan niin hidastelee ja pätkii teillä, mutta ollaan tyytyväisiä sitten siihen, koska sitten ainakin nauhoitukset pitäisi olla kondiksessa. Niin. Juu. Ja by the way, Lionhead, editot tää sitten pois. Äit. Taas jatketaan. Kuitenkin. Yep. Terkot kuulijoille. Tulee vartti sinne, kun jaksaa mennä. Joo, ihan hyvät kuulosti, editoin jo valmiiksi. Niin.